Hyvää myöhäisiltapäivää kaikki. Tervetuloa tänne Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin avoimelle luentosarjalle, jonka teema on moraali, politiikka ja talous. Tämän iltapäivän teema meillä on finanssiala, vastuu ja vakuuttaminen. Mä oon Turo Kimmo Lehtonen, mä oon professori Tampereen yliopistossa, mutta toimin sosiologian professori. Toimin nyt pari vuotta täällä tutkijana täällä tutkijakollegiumissa. Ja tämän päivän keskustelun me ollaan ideoitu yhdessä tämän luentosarjan muuten koordinoinen Mikko Tolosen kanssa, joka istuu tässä mikseripöydän vieressä. Ja tänään meillä on siis kaksi puheenvuoroa. Meillä on ensinnäkin Asmo Kalpala, ja mä esittelen vaikka molemmat nämä puheet tässä ihan aluksi. Näiden kahden puheenvuoron jälkeen me toimitaan niin, että meillä on niin kuin ensin yksi puheenvuoro, sitten ehkä kaksi siihen otetaan kommenttia, ja sitten jatketaan eteenpäin toinen puheenvuoro, ja sitten siihen tulee vielä kommenttipuheenvuoro, ja sen jälkeen sananvalta. Mutta ensin meillä on puhujana Asmo Kalpala, tervetuloa. Hän on Tapiola-ryhmän eläkkeellä oleva pääjohtaja. Asmo Kalpala on koulutukseltaan kauppatieteiden maisteri, ja hän on toiminut vuodesta 1978 alkaen vakuutusalalla sijoitus- ja johtotehtävissä. Toimitusjohtajaksi ja hallitusten puheenjohtajaksi hallituksen Tapiola hän siirtyi 1987 ja pääjohtajaksi 1994. Hänellä on ollut useita kotimaisia kansainvälisiä luottamustehtäviä sekä vakuutusalalta että sen ulkopuolelta. Ja hän on myös elinkeinoelämän ja keskuskauppakamarin valtuuskuntien pitkäaikainen jäsen. Julkisuudessa Asmo Kalpala on käyttänyt lukuisia puheenvuoroja, joissa hän korostanut elinkeinoelämän yhteiskunnallista ja yritysten eettistä vastuuta. Ja meidän toinen puhuja tänään on valtiotieteen tohtori Jyri Liukko. Hän on yhteiskuntapolitiikan tutkija Helsingin yliopistosta. Jyri Liukon keväällä julkaistu väitöskirja Solidaarisuuskone, joka on Gaudeamuksen julkaisema, käsittelee vakuutustoimintaan liittyviä moraalisia ja poliittisia kysymyksiä sekä hyvinvointiyhteiskunnan historiallista muutosta. Mutta muitta mutkitta mennään asiaan. Ole hyvä. Joo, hyvät ystävät, ensiksi kiitos kutsusta, että pääsin tänne puhumaan. Tämä luentosarjan teema, moraalipolitiikka ja talous, historiallisia ajankohtaisia näkökulmia, se on omalta kannaltani mitä mielenkiintoisin mahdollisuus oppia myös tästä tärkeästä teemasta. Ja minä mahdollisuuksien mukaan seuraa näitä luentoja, niin täällä näyttää useampi muukin alustaja tekevän sitten. Ja niin varmasti pääosa näihin pääsen mukaan joskus, että itse opin tästä enemmän kuin voin antaa. Mikko, Turon ja Mikon ja Jyrin kanssa sovittiin, kun syötiin lounasta, vähän suunniteltiin tätä työjaosta ja sitten vähän sitä keskustelujen pohjalta vielä itse niin muokkasin sen mukaan, mitä tuolta sisältä sitten alkoi tulla. Et mä keskityn aika paljon näihin vastuullisuuskysymyksiin ja riskienhallinnallisiin kysymyksiin. Ja sitten kun mennään tänne vakuuttamisen alueelle, niin siitä uskon, että tästä mun esityksestä saa kyllä kiinnekohtia siihen, mutta ne on sitten Jyrin esityksessä varmasti voimakkaammin fokuksessa, ja sitä ajateltiin vähän, että siinä yhteydessä voidaan sitten käydä tämmöistä keskustelua ja voi tuoda siihen liittyviä näkemyksiä niin voimakkaammin esiin. Mä ajattelin, että tämä tematiikka, joka liittyy riskinhallintaan ja vastuullisuuteen, että aika lailla kytyksessä toisinsa. Se on sellainen, josta minulla on niin paljon sanottavaa, että mä keskityn siihen. Sixten Korkman ja Kari Saastamoinen ensimmäisessä luennossa, jota pääsin seuraamaan, sitten riman kyllä niin korkealle, että mä kuvittelikaan, että voin sitä rimaa saavuttaa. Mutta mä tuon tämmöisiä käytännön ihmisen kokemuksia sitten ja näkemyksiä mukaan tähän keskusteluun, ja se varmasti on tässä ollut tarkoituskin. Nämä teoriat ja mallit, joita viime keskustelussa aika vahvasti käytiin läpi, ja siellä nousi myös esiin se, että ne on elämän yksinkertaistuksia ja paljon tuotettu tutkimuksellisiin tarpeisiin, eli tämmöisiä tieteellisiä menetelmiä. Itse en teorioita, saatika näitä teorioiden taustaolettamuksia kovin hyvin tunne, mutta käytännön kokemusta on, niin tässä tuli esiin finanssialalta, jotta tehtävissä vähän yli 30 vuotta, ja itse asiassa koko työurani alkoi
finanssialan tallinen, mutta se on ulkopuolisena tarkastajana siinä ensimmäistä 5 vuotta. Minulla on aika pitkä kokemus tästä finanssialasta, ja se ajoittuu vielä ajanjaksoon, jolloin voi sanoa, että niin kuin finanssialan kannalta on ollut aika poikkeuksellinen ajanjakso, kun melko, tai voi sanoa, suljetusta finanssimarkkinasta siirryttiin avoimeen globaaliin finanssimarkkinaan. Tässä on paljon poliittisen päätöksenteon niin kuin vetämänä korostettu riskinottoa ja sen luomaan niin kuin kasvun mahdollisuutta, mutta sanotaan tämmöisenä ammatti-ihmisenä, kun olen seurannut niitä ja tällaisessa toteuttamisvastuussa, niin on koko ajan tuntunut siltä, että riskejä pitää ottaa, mutta että se, että ottaa riski, ei vielä niin kuin sano, että tehdään mitään, vaan ne riskit täytyy niin kuin todella hallita, että siitä jotakin hyvää tulisi. Ja sen takia se on säilyttänyt hyvin paljon tätä omaa toimintaani tähän saakka, että millä tapaa niitä riskejä, joita olemme myös itse toiminnassamme ottaneet, että miten niitä voitaisiin hallita, että ne eivät realisoidu. Ja siinä mielessä tämä tarkastelun näkökulma koko matkan on ollut vähän tämmöinen niin kuin huolellisen miehen vähän huolestunut näkökulma, että opettaa katsoa, että virheet ja tämmöiset early warnings tulee niin kuin riittävän ajoissa huomioiduksi, jotta sitten se koko riskinotto on hallittua. Aluksi huolenaiheena oli voisi sanoa, tämä vahvan markan politiikka ja rahamarkkinoiden vapautuminen. Mä olin tuossa välillä metsäteollisuudessa talousjohtajana siinä 80-luvun alkupuolella ja tämän Ruotsin suuremman elonvaihdon jälkeen täällä suomalainen vahvan markan politiikka rauhoittu siitä ja korkeat korot ja vahva valuutta ja sitten työmarkkinaratkaisut oli kaikki infotollisia, mikä yhteiskunnassa ei toiminut vahvan markan politiikan mukaan ja sitten sen lisäksi sitten rahamarkkinat vielä vapautettiin näissä olosuhteissa, joka piti huolta siitä, että valuutta alkoi virrata ja siitä seurasi sitten täydellinen romahdus ja sitten sen jälkeen voisi sanoa, että kun lähdettiin uudelleenrakentamaan tässä globaalissa kontekstissa, niin aika pitkälti tämmöisen niin velkavetoisen kasvun aika ja elossa, mutta tämmöisen talouden kasvun pohjan luominen on ollut tuolta tietysti niitä tapahtumia, joita on tässä päässyt ja joutunut todistamaan, ja jossa sitten riskienhallinnallisesta näkökulmasta on ollut paljon huolia ja askarruttanut, ja voisi sanoa vähän niitä ajatuksia ja kokemuksia, millä näitä parhaiten hallitaan. Voidaan tässä tuoda eteen. Eli tämä globaali konsepti päätyi ihan saman tapaiseen romaan kuin sen, kun tämä kotimainen konsepti päätyi 90-luvun alulla. Jos mä mietin itseään, mä tulin yhtiöön, voisi sanoa tämmöisen vähän kriisitilanteessa, palokuntalaiseksi ja sitten ne sisäiset kriisit muuttui vähän näin Suomen kansantalouden kriisiksi ja sitten se oli tätä velkavetoisen niin globaalin talouden ihmettelyä ja siihen liittyvää riskienhallintaa sen jälkeen, mutta voisi sanoa, että kun tämä aikajänne on näin pitkässä tämmöisessä tehtävissä, ei pysty olemaan näin kauan, jos tehtävien sisältö säilyy samana ja se on aika paljon siirtynyt niin kuin sisäpolitiikasta ulkopolitiikkaan, niin on vähän ehkä tämmöinen rakennesuunnittelija, jos niin luonnollisesti on koettanut pohtia sitä, että millä tapaa voitaisiin tämmöistä rakenteellista keskustelua käydä. Mutta ehkä tämä kuitenkin, nämä rakenteet ovat äärettömän tärkeitä, mutta että tässä yhteydessä haluan kyllä niin korostaa sitä, että ja niin oma lähtökohtani aina pitää niin vapaana itsensä kaikista ajatuslukkiutumista, että jokainen systeemi, joka on niin jotenkin järkevästi mietitty, toimii, jos ihmiset toimii vastuullisesti, että mikään systeemi ei toimi, jos ihmiset ei toimi vastuullisesti. Eli tämä on kyllä niin kuin ihmisistä niin valtavan paljon kiinni ja heidän vaikuttamistaan. Tietysti näiden romahdusten taustalla on paljon finanssimarkkinoita suuremmat yhteiskunnalliset muutokset. Sosialismi oli kapitalismin vastavoima ja piti sitä vastavoiman lailla monella tapaa kurissa. Tuossa kuuntelin mielenkiintoista keskustelua Yle puheesta, jossa juuri todettiin, että pakotti niin kuin tämmöiseen sosiaalisempaan markkinatalouteen. Mutta sosialismi lopulta kaatui. Maallikkoarvioiden mukaan sosialismin kaatuessaan oli hyvin kaukana siitä, minkälaiseksi se teoriassa mietittiin. Viime kerralla saimme kuulla, että vapaan markkinatalouden yhden isänä, me puhutaan Adam Smithistä, täytyy puhua isänä, mutta Zyrenissä ja hallitukseen kuuluvana, niin voi antaa koko tuota
kunnia Adam Smithille, mutta että hänen ajatusten tulkinta on muuttunut vuosisatojen saatossa, se tuli esiin kerralla. Tätä on seurannut tätä kehitystä ja käynyt keskusteluja niin kuin henkilöiden kanssa, jotka tuntee paremmin niin kuin maailman taloutta ja niitä taustoja, niin on tullut se kuva, että talouden globalisaatio on osaltaan vaikuttanut markkinatalouden periaatteista tinkimiseen, niin kuin markkinatalouden periaatteista tinkimiseen poliittisen päätöksenteon varmistaessa kansallisten yritysten kansainvälistä kilpailukykyä. Tämä näkyy erityisesti yrityskokoon liittyvissä suhtautumisissa. Ben Holmströmin kanssa tämä keskustelu joskus 90-luvulla käytiin, ja silloin niin selvästi nähtiin sitä antitrustiajattelua, ja kun mentiin poistamaan näitä palveluja ja finanssisektorilla peruspankkitoiminnan ja investointipankkitoiminnan osalta, niin tämä ajattelu muuttui niin toisenlaiseksi. Lähdettiin huomaan niitä edellytyksiä valvotaan maailmaa sen sijaan, että haluttaisiin niihin markkinatalouteen liittyviä riskejä samalla tavalla. Nämä perinteisesti on tullut sitä aikaisemmin intyisiä ajattelua. Sixten Korkman nosti esiin myös taloustieteiden moraalisen normituksen köyhyyden. Pankkitoiminnassa ja rahoitusteoriassa tämä moraalisen normituksen köyhyys näyttää kukoistaneen laajemmin. Ja se myös laajemmin negatiivisiin vaikutuksiin. Ja kun ajatellaan sitä, mikä rooli finanssisektorilla on ollut näiden globaalien rakenteiden ja muodostamisessa ja globaalin talouden synnyttämisessä. Velkavivutus ja voisi sanoa tämmöisen moraalisen koodiston ne on johtanut ihan niin absurdin mittaluokan epäonnistumisiin ja seuraavaksi. Sääntelyn lisääntyminen koko finanssialalla lieneenkin selviö jatkossa, sitä on hyvin vaikea lähteä kritisoimaan. Mutta toivoisin kuitenkin itsesääntelyn myötä myös kehittyvän paremmin. Enemmän huomiota tulisi kiinnittää niihin tekijöihin, jotka edistävät itsesääntelyn kehittymistä. Puhuessani tästä asiasta aikanaan muutamissa tilaisuuksissa Eurooppa-foorumeilla olen voinut todeta selkeästi siitä jotkin vuosia, että kaiken pankkialalla tapahtuneen jälkeen on vaikea tulla vakavasti otetuksi, jos alkaa puhua itsesääntelystä. Se on vähän pilkka sana ja ei tietysti voi moittia ihmisiä, jotka niin kuin ei ihan syvällisesti asioita tunne, että näin, tällainen niin kuin reaktio syntyy. Mä jatkan siitä puhumista kuitenkin siksi, että mä oon puhunut, niin kuin tuossa esittelyssä tuli esiin näistä asioista huomattavan pitkään, ja nyt jokaisella pitäisi olla selvää, mihin viranomaissääntelyn ja itsesääntelyn puutteiden yhteisvaikutus johtaa, ja jokaisen pitäisi sitten myös tunnistaa sääntelyn toimivuuteen liittyvät rajoitteet. Ne on aina reaktiivisia, ja yleensä koskettaa niitä, jotka on toimineet sääntöjen vastaisesti periaatteessa siinä vaiheessa. Ja on hyvin vaikea, että sellaisessa tilanteessa, jossa pitäisi niin kuin luoda dynamiikkaa talouteen sen sääntelyn kautta onnistuu. Sellaista sääntelyä ei olekaan, joka näkee tulevaisuuteen. Siinä syntyy valtavaa niin kuin vahinkoa. Ja toimijat itse ovat aiheuttaneet sen vahingon sitten koko toimijalle. Ja vakavasti otettavilla pitkäjänteisillä toimijoilla se on kuuluinen asia. Sen takia minä haluan tästä itsesääntelystä. Olemme tällä hetkellä valtioiden velkaantumisella mitattuna suunnilleen samanlaisessa tilanteessa kuin toisen maailmansodan jälkeen. Toisen maailmansodan jälkeen niin kaikki oli tuhottu, kasvu oli hyvin helppo luoda. Mutta nyt, kun talouden keinoin ja aseen hoidetaan, niin on suunnilleen samantyyppisiä taloudellisia seurauksia. Kasvun luominen ei ole enää ihan yhtä yksinkertainen asia ja paljon uudistumista tarvitaan, mutta edunvalvonnassa rakenteet kyllä tekee monenlaisia esteitä semmoisen uudistumisen tienne. Polarisaatiokehitys läntisissä teollisuusmaissa on täydessä käynnissä ja poliittinen populismi nostaa päätään ja teollisuuden kansallisuusaatteet nostaa päätään. Nämä on kyllä valtavia menetyksiä, jos ne pääsee toteuttamaan. Viime luennolla me keskusteltiin tästä konvergenssistä, mihin suuntaan tämä konvergenssi on menossa. Siinä oli ajatus vähän niin kuin Eurooppa kontra USA ja jos mä itse niin kuin mietin sitä niin kuin syvintä huolta tässä on, niin se on menossa kehittymättömien yhteiskuntien suuntaan. Eli globalisaatio, jonka piti tasata elintasoeroja, on menossa siihen suuntaan, että se globalisoi elintasoeroja. Se on valtava epäonnistuminen.
taloustieteestä puheessa Sixten Korkman totesi viime kerralla myös sen, että mä lainaan häntä, jos mä oikein kirjasin sen ylös, mutta se kolahti jotenkin mukavasti mun korvaan, että jos korostetaan omistajien oikeuksia, niin vapauden taloustieteen mukaisesti ovat vapauden seuraukset huonot. Ja näin totisesti on käynyt. Ja ei meillä paljon muuta ole tehty kuin omistajien oikeuksia. Me keskusteltiin viime kerralla myös suomalaisen liikkeenjohdon ajattelutavan muutoksesta ja siitä, että nykypäivänä liikkeenjohto keskittyy vain yrityksiinsä, jotka ovat kansainvälisiä ja vähemmän riippuvaisia Suomesta. Ja myös yritysten omistus on kansainvälistynyt ja pirstoutunut. Ja muuttunut myös yhdessä määrin kasvottomaksi. Ja sitonut osakekannustimien avulla johdon agentiksi ja tavoitellen yhä suuremmassa määrin vain pääoman lyhytäyttäyksen intressejä. Tekninen omistus, pirstoutunut omistus, nostaa spekulaattien vaikutusmahdollisuuksia valtavasti. Ja kun Amerikassa kannettiin huolta siitä, että johto ei ole riittävästi omistajien ohjauksessa, täytyy nämä kannustimet rakentaa sellaisiksi, että se syntyy. Niin silloin tämä agenttius muihin suuntiin on sitten aika pitkälti noudattu. Asenteista ja läpinäkyvyyden kehittäminen on myös niin ikään valistettu lähes yksinomaan pääomamarkkinoiden tarpeisiin. Asenteista tässä suhteessa kertoo paljon se, että tasapainoisen tulosportin merkitys sisäisessä operatiivisessa johtamisessa tunnustetaan. Ymmärrettiin se, että taloutta katsellaan niin historiaa ja sitten pitäisi tulevaisuutta jotenkin ymmärtää, niin pitäisi käsitellä kaikkea sitä, mitä tapahtuu ennen niitä tuloksia. Ja sen takia näitä asioita tarkastellaan niin monesta tekemisen näkövinkkelistä. Ja tulokset ovat sitten seurausta siitä. Tämä tunnustetaan, mutta kun ulkoista vastuullisuusraportointia, jossa on myös tämmöinen monidimensioisuus esillä talouden rinnalla, ympäristö ja sosiaalinen aspekti, tribulkoitumalainen, sitä kutsutaan EU-puitteissa, niin sitä vastustetaan. Sehän on sitä läpinäkyvyyttä asioista. Ja se, mikä on minulle ollut kyllä valtava pettymys, tässä tulee nyt aika paljon haastetta, voisi sanoa akateemista maailmalle, on se, että liiketaloustieteen opinahjat ei tunnu vastuuraportoinnin kehittämisen alueen puolustautuneen havaintojen mukaan liian aikaan. Arvostuskysymyksistä me tarvitsen puhua viimeksi, että arvoasiat ovat niin kuin taloustieteen heikkolenkin. Tietysti arvostukset on vähän sukua sen tyyppisille asioille. Ja ne on jätetty tässä ajassa täysin markkinoiden varaan. Ja siltä osin, kun markkina tarvitsee apua esimerkiksi impairment-testeisessä, kun ennustaa tulevaisuuden rahavirtoja, niin turvaudutaan osakekannustimien pohjatun johdon arvioihin. Vaikka aikajänteet kannustimien lankeamisen ja tulevaisuuden tuottoarvioiden oikeellisuuden toteamisen välillä ovat hyvin eri pituiset. Ja erityisesti pankit on siellä riskit kumoutu mieluummin tämmöisen 10 vuoden yksiköissä, niin kuin sanotaan pari 3 vuoden yksiköissä, jos nämä kannustimet on jatkumoisilla viimoilla. Kaiken huipuksi johdolle annetut osakeoptiot eivät aluksi olleet yrityksen kuluja tuloslaskelmassa, kuten muut palkkakulut. Voitaisiin vähän vertailla niitä. Perusteluna oli, että osakeomistajat maksoivat ne vivutoimalla omaa osakeomistustaan. Mä tiedän yhtään ainoata optio-ohjelmaa, joka ei olisi maksettu työsuhteen perusteella. Ja jos tällainen etu ei ole palkkaa, joka annetaan työsuhteen perusteella, niin mä oon itse kyllä tullut selvää jyrkäksi, että alkaa vaikuttaa lahjukselta. Se täyttää paljon niitä tunnusmerkkejä, jotka liittyy lahjukseen. Ajatellaan niin kuin yhden intressin pohjaisuudella. Ja nämä lahjussummat, ne ovat olleet valtavia. Ja nyt mä tässä menee vähän sekaisin, mä puhun nyt niin kuin kansainvälisessä kontekstissa, erityisesti. Näin näkyy tuolla USA:ssa, mutta se tauti vähän on levittänyt. Ja jokainen, joka vähänkään syvemmin tuntee laskentatuonta, ymmärtää, että kaikki kuulee yrityksen toimissa dilutoivat omistajien omistusta pienentämällä yrityksen pääomaa ja sitten osakeomistuksen.
kaikki kuluttajat on summan päällä. Tämä on kyllä niin kuin aikamoista agrokatiaa ja jotenkin tämmöisten ihan perustotuksia päällä, että ei voi hämmästellä, miten se on mahdollista. No nyt se on korjattu tietysti. Huolestuttavassa määrin tuntuu myös siltä, että liikkeenjohdon opetus keskittyy liikaa yritystoiminnan yhden sidosryhmän osakkeenomistajien intressin lyhytnäköiseen ajamiseen. Ilman kansalaisjärjestöjen aktiivisuutta ja huolta eettisestä dumppaamisesta ja aktiivisuutta eettisen dumppaamisen välttämiseksi, kun siis läpinäkyvyys olisi hyvä edelleen olemassa. Finanssisektorilla ajatellaan tätä IFRS-aikaa ja tietysti tätä kriisiaikaa kaiken kaikkiaan, niin talouden läpinäkyvyys on huono kuin eikä koskaan. Ja tavoite oli aivan jotain muuta IFRS-nimissä nimenomaan haettiin tällä listalla. Eli mä itse en usko, että vastuuraportoinnin haasteet, joihin usein vedottu nykyistä numeroa mittaan, voi olla yhtään sen suuremmat kuin taloudellisen raportoinnin haasteet, pikemminkin päinvastoin. Täytyy ymmärtää numeron mittauksen rajoitteet ja ottaa vähän sanoja, mitä sitten jälkeen aluksi. Huomion kiinnittäminen toimintatapoihin tarjoaa omasta mielestäni paljon nykyistä paremman pohjan yrityksen tulevan arvokehityksen arvioimiseksi. Tämähän on tämä Dallas Scorecardin perusajatus, että se taloustulokset nähdään sitä kautta, että miten tekemistä tapahtuu. Tähän tulisi liikkeenjohdon koulutuksessa huomattavasti enemmän painetta. Talouden globalisaatio on valtava muutos, me kaikki ymmärrämme sen. Ja siihen liittyy suuria mahdollisuuksia ja lähtökohdat on ollut elintasoerojen kaventaminen ja tietysti tämä iso rauhan ajatus löydetään toisenlainen tapa ratkoa näitä intressiristiriitoja. Mutta monet hienot asiat kaatuvat kuitenkin huonoon toteutukseen ja mikä pahinta, joillekin muutokset ovat välineitä yhteistä lisäarvoa tuottamattoman hyödyn tavoitteluun. Ja tällaisia oligarkkiaan liittyviä piirteitä näemme tänä päivänä aivan liikaa. Me nähdään se oligarkia Venäjällä, mutta me emme näe sitä niin kuin omassa keskuudessa. Ja sen tausta on aika paljon tässä samassa, että käydään niin kuin yritysten avulla kauppaa, että voi sanoa tämmöistä kansallista valtataistelua ja se ei toimi Venäjällä. Mä tapasin yhden oligarkin yhdessä tilaisuudessa, kysyinkö hän, erittäin koulutettu, hyvää englantia puhuva henkilö. Mä kysyin sitten, että oletko miettinyt tämä rahoitusmarkkinoiden kehittämistä Venäjällä, että saisi niin kuin laajempaa pohjallisuustoimintaa. Hän jotenkin ei ymmärtänyt kysymystä, että ei hän tarvitse, ja ne kasvavien kanssa ovat niin vahvat, että ei hän tarvitse sellaista. Suomessa on toivottavasti vielä muistissa Holkerin hallituksen hallittu rakennusmuutos, joka päätyi terveellisen mahalauksessa 90-luvun alussa, niin kuin tuossa vähän totesin, epäonnistunut rahamarkkinoiden vapauttaminen sinetöi vahvan markan politiikan haakse, joka Euroopassa sama toistui eurohankkeen sekä pankkien vakavaraisuussääntelyn toteutuksessa tehtyjen virheiden vuoksi hyvin analoginen asetelma. USA:n pankkilobbien sekä Alan Greenspanin vauhdittamana koko maailman rahoitusjärjestelmän kautta keskuspankkien ja veronmaksajien syyliin 2008. Rahoitusjärjestelmän kautta se ei toimi. Siinä oli hetki, se ei toimi lainkaan. Sitä ei ole muista niin riittävästi tuotu esiin. Mä katsoin niin meidän ihmisiä sijoituspuolella, niin se viesti oli se, että rahoitusjärjestelmän kaatuminen totaalisesti. Geneva Association, jossa on joitakin vuosia olin mukana, on tällainen tutkimukseen kytketty vakuutusalan elin, ja siellä arvioitiin pankkikriisin kustannukseksi 11 000 miljardia vuositollaria. Ja tuolta meidän sijoituspuolelta aikanaan näin sellaista lukua USA:n osalta yksinomaan, joka olisi 12 800 miljardia dollaria, joka on USA bruttokansantuotetta, joka oli se riski, joka siinä rahamarkkinoiden kaatuessa oli käsissä. Se pystyttiin hallitsemaan monen tapaan ja se todellinen luku sitten päätyi pienemmäksi. Mutta nämä pankkikriisin laskut, ne on siis aivan mielen, ne on niin kuin absurdissa ne mittasuhteet.
Ja siinä mielessä nyt kun ollaan sitten reagoitu ja rakennetaan valvontajärjestelmää vastaamaan niitä kansainvälisiä rakenteita ja näiden toimijoiden niin kuin asettamia haasteita ja sitten voidaan puhumaan niin kuin kriittisesti siinä kustannuksessa. Mä olen itse ollut Eurooppa-tasolla mukana, kun rakennettu tätä valvontarakennetta. Aluksi oli tämmöinen komitea, joka oli eurooppalaisten valvojoiden siellä, joka pitäisi hoitaa niin kuin eurooppalaisten koordinaatiota sekä sitten olla valmistelijana lainsäädännön vakavaraisuus- ja tämmöisen sääntelytyössä komissioissa 12. Ja nyt perustettiin 2,5 vuotta sitten viranomainen EIOPA, oli siinä kanssa tämmöisessä neuvonantavassa paneelissa mukana, niin nyt sen tavoite on 120 henkeä. Ja sitäkin kritisoin. Ja kun mä katson sitä niin kuin työmäärää, niin ei voi muuta kuin hattua nostaa niille. Kiitos. Se on muiden saamattomuutta, jos rahoitusteoreetikot ja rahoitusala voivat jatkaa entisenlaista dominanssia. Moral hazardin kustannukset ovat tähän mennessä olleet niin valtavat, että kaikki voimat tulee käyttää, ottaa käyttöön kaikki sidosryhmät kattavan stakeholder-ajattelun tuomiseksi mukaan rahoitusalan toimintaan. Puhutyön tuottavuuden lisäämiseksi on aivan marginaalista sen rinnalla, että finanssien omistajat ja johto eivät ole sitoutuneet toimimaan negatiivisten ulkoisvaikutusten minimoimiseksi. Riskienhallinnasta tärkeimpänä asiana olen oppinut sen, että suurimmat riskit hiipivät sisään. Ne ovat koko ajan silmiemme alla, mutta kieltäydymme näkemästä niitä, koska ne ovat uskomustemme vastaisia. Mitä vahvempi on sokea usko ja henkinen laiskuus, se rumempaa on jälki pitkälleen kuvassa. Sijoitusmarkkinoilla kaikki tietävät sen, että kautta historian markkinat ovat aina ylilyöneet sekä ylös että alaspäin mennessä. Ja aivan erityisesti tämä on tapahtunut teknologisessa muodostumisessa. Historia on täysin selkeä tältä osin. Silti marginaalisiin kaupankäynteihin perustuvat arvot määrittävät yrityksen arvon sijoittajien taseessa ja vakavaraisuuslaskennassa, vahvistaen arvojen heiluntaa ja epävakautta. Mitä enemmän arvot nousee, sen enemmän vakavaraisuus nousee, sen enemmän voidaan nostattaa arvoja ja päinvastoin. Aivan käsittämättä. Kyllä tulee Martti Saarilta ikävä. Ihmettelen suuresti myös sitä, että pankkialalla pakotetaan osakepohjaisiin kannustimiin aikana, jolloin keskuspankit pönkittävät niin aktiivisesti markkinoita. Pakotetaan vähintään puolet pankkia. Jopa sellaisissa pankeissa, jotka ei edes listattu, on keskinäistä yhtiöomistajia, mikä on ehkä käytännössä ollut. On alkanut tuntua, että nämä osakekannustimiin on takerrettu aivan sokeista ideologisista syistä. Ja joskus vähän tuntuu silleen, että nyt keskustellaan bonuksista, että siellä nyt kuitenkin pystytään rakentamaan läpinäkyvistä, kun vaan vaaditaan sitä läpinäkyvyyttä, ne sisällöt ja asettamaan kattoja. Silloin kun puhutaan osakekannustimista, niin siellä tapahtuu sellaista elintä, se ei ole kattoja ja että mitä se on. Ja jotenkin sokeasti uskoon sitten vaan hoitettavasti. Samaan aikaan, kun pankit laisivat toimintansa kansainvälisesti uusille toimialoille, kevennettiin Basel 2 vakavaraisuussäädösten avulla vakavaraisuusvaatimuksia verraten pääoman tehokkaaseen käyttöön ja kehittyneeseen riskien hallintaan. Riskin kasvu ja aikana, jolloin pääoma oli enemmän koska aikaisemmin yleisöllistymisen rakennetossa muuttautunut osalta, niin verrataan pääoman tehokkaaseen käyttöön. Saman oltiin menossa vakuutusalalla, kun Solvenssi 2 käynnistettiin hyvin pitkälti tämä riski on mukana, joka sinänsä ihan terve ajatusperiaate, mutta ne tavoitteet oli siellä, että isot toimijat pystyvät hyvän riskienhallinnan avulla alentamaan pääoman vaatimuksia ja sitä kautta pääoman sijoittajien riskiä. Mutta Solvenssi 2 on venynyt pitkään, se on kestänyt 10 vuotta jo, ja se valmisteluprosessi on tuottamassa, se on siis vakuutusalan sääntely, vastaavainen sääntely. Se on tuottamassa toisenlaista tulosta, vakavaraisuusvaatimukset nousee, mutta ongelmana on se, että tämä voimaan astuminen viivästyy huolestuttavasti koko ajan. Ei niinkään siksi, etteikö se olisi yhteiskunnan etujen kuluttajien etu. Siellä on näitä piirteitä, jotka lisää tätä volatiliteettia, tätä arvostusta. Siinä on rakennettu vähän hankalia mekanismeja, mutta sitten siellä on tämmöinen
tällainen voisi sanoa riskienhallintasysteemi, kutsutaan niin kuin Orsa, jolla sitten niin kuin aikajänne saadaan niin huomattavan pitkäksi, ja se on sitten niin kuin hallinnon vastuulla, että siellä on sisärakennettu hyvin kehittynyt systeemiä, ja mutta nämä hyvin pitkälle nämä viivästykset tulee siitä, että monet ovat hinnoitelleet riskinsä väärin, eivät ja kykene kaikilta osin uusia vakavaraisuusvaatimuksia täyttämään, eivät omistajat ole halukkaita tai kykeneviä tarvittavia pääoman lisäyksiä. Tämä on välitys, sitä tulee henkilökohtaisessa, jossa korkoriskiä ei hinnoiteltu. Ja se on kyllä aika monen lapsuus, että Amerikassa korkoriski on kyllä ymmärretty, ja sen takia siellä nämä sijoitussidonnaiset vakuutukset on suuria. Euroopassa nämä perustekorkoista on suuri, mutta siitä on sellaista, että asiakkaat tarvitsevat tämä perustekorkoista ja tulta, että se ei ole niin helppo, että mennään vaan puhtaasti sijoitussidonnaisiin vakuutuksiin, niin kuin pääomitusti näyttää mennään. Ja näitä monia asioita on suodettavissa siirtymäsäännöksillä, jotka on sääli, että tämä itse voimaantulo pitkittyy, kun keskityttäisiin vain niihin siirtymäsäännöksiin, ja saataisiin sitten käyttöön tämmöinen kehittynyt riskienhallinnan normisto mahdollisimman pien koko alue. Parhaiten hoidetut yritykset on soveltaneet näitä jo pitkään, ja se, mistä haluan nostaa hattua, että valvojat, viranomaiset, vakuutusvalvojat pyrkii tekemään parhaansa, että käytännön valvontatyössä tarvitaan, että niitä saadaan käyttöön, niin nekin on sitten aika vaikeassa tilanteessa. Ja pankkialalla Basel-3han syntyi sitten korjaamaan näitä kakkosen virheitä, ja samat ongelmat ja säännöksillä sen voimaantulo on lyhennetty aika pitkälle. Mutta ei liene väärin todeta, että riskienhallinta, jonka laatuun erityisesti suurimmat toimijat finanssialalla vetosivat vaatiessaan pääoman vaatimuksia alentamista on pettänyt totaalisesti. Itse olin tämän Geneva Associationin puitteissa, sen puheenjohtajana oli aikeen pääjohtaja, joka kertaisi olla pari kuukautta siinä, ja meni muun muassa firman konkurssiin, ja hänen kommenttinsa oli se, että hän ei tiennyt. Ja samoin taseiden läpinäkyvyys on pettänyt, vaikka IFRS:n avulla piti tapahtua päinvastoin. Nyt ollaan tilanteessa, että politiikoilla on suuri vastuu ja he tarvitsevat riippumatonta asiantuntemusta tuekseen. Pankkikriisin jälkeiset arvovaltaiset selvitykset USA:ssa, Volckerin raportti Englannissa, Wilkes-raportti ja Stiglasen raportti EU:ssa keskittyvät vain pankkisektoriin, vaikka vakauden luomiseksi, ainakin Englannissa ja EU:ssa aivan erityisesti, ja Englannissa tietysti samoin, tulisi arvioida koko finanssitoiminnan kentän tasapainoa pankkijärjestelmän yliskunnan kohdalla. Euroopan pankkijärjestelmä on 54% maailman pankkijärjestelmästä, USA on 18. Eli tämä on täysin pankkikeskeinen markkina. Ja pankkijärjestelmään liittyy tämä likviditeettiriski, että sitten kun epäluottamus alkaa kasvaa likviditeettiriski, kiinni jo paljon aikaisemmin, kun vakavaraisuus jätetään kiinni ja koko järjestelmä tuhoutuu. Pitäisi ehdottomasti päästä tästä niin kuin ottoa antulainnoitse niin mismatchista ja tämmöistä ylillä talletusta niin kuin vararakennetusta taloudesta. Ja vakuutusala esimerkiksi on ala, jossa riskit hyvin pitkälti hajaantuu. Jälleen vakuutuksissa on määrättyjä haasteita, mutta että monissa niin kuin rahastollisissa laissa niin riskit hajaantuvat ja ovat pitkäaikaisia vastuuta ja pitkäaikaista sijoitustoimintaa pystytään harjoittamaan. Ja sitten on tietysti ihan joku, joka pitää painamaan sen tyyppisiä. Nämä on kaikki sitä infraa, josta pitäisi nyt keskustella saavutalueella vuoden vakautta. Mutta nämä selvitykset vielä tapahtuu ikään kuin pankkijärjestelmän sisällä. Vaan kertoo, kuinka me ollaan jääty niin kuin tämmöisen pankkitoiminnan pankkiin. Se on liian yksilöllistä toimintaa, niin hallitsevan Suomessa. Näissä maissa ja näissä pienemmissä talouksissa, joissa ei pankkijärjestelmä on tullut, niin nähdään selvästi Sveitsissä ja Englannissa on tietysti niin samantyyppisiä ongelmia. Toimijat alkavat olla kansantalouteen nähdä, EU-missä kansantalouteen nähdä, niin suurin. Nämä tämmöiset rakenteelliset kysymykset täytyy ottaa vakavasti. 80-luvun lopulla mä seurasin hyvin huolestuneena suomalaisten pankkien harjoittamaan valuuttaluottojen myyntiä, jota ja vahva markkapolitiikka johti, että ja että se raha saatiin näyttämään halvalta. Ja mä ihmettelen, että asiaan ei kuulu. Kyllä jokainen pitäisi ymmärtää, että ei rahalla ole eri hintaa. Se hinnassa on kaksi komponenttia, kurssiriski ja korko.
mutta vain korosta puhuttiin. Ja ihmettelen, että siihen ei puhuttu. Ja aivan vastaavan tyyppinen menettely, jossa tapahtui USA subprime-luottojen liittyvässä kriisissä. Paremmin informoitu osapuolipankit myivät, nimenomaan myivät luottoja heikomman informaation osapuolelle. Tämä epäsymmetrisen informaation problematiikka oli kyllä viety äärimmilleen. Ja silloin kun siirrytään niin kuin myönnöstä myyntiin, silloin niin vastuullisessa pitäisi tapahtua paljon. Suomessa velallisen vastuuseen liittyvistä periaatteista pidettiin kiinni velanmaksumoraalin nimissä. Ei omistajan vastuusta. Jos tätä keskustelua vähän käytiin, niin sitten puhuttiin moralisoinnista. Se vain mennettiin siitä. Ja ei kokoomusta ollut tässä erityisen. Ja mä keskustelin näistä asioista siihen aikaan pankkivalvojan kanssa ja myös valtiovarainministerin kanssa. Ja se, että näin tapahtui, että omistajan vastuu ei realisoitunut niin kuin Norjassa, jossa valtion mukaan meno muuttui sijoitukseksi. Näin on tehty USA:ssa paljon. Tämä tapahtui ideologisista syistä. Mutta se ideologia ei ole kapitalismi. Kun 90-luvun alussa eräällä luennolla Postipankin rahoittamassa Studia Generalia -sarjassa kuuntelin Helsingin yliopiston edustajan innostunutta puhetta siitä, että pankkikriisin myötä olemme saaneet hienoa materiaalia tutkimukselle, mä olin vähän tyrmistynyt. Ja tänään se luonaan Kimmo Kontulan kanssa, joka hyvä ystäväni, ja otin tämän asian esiin kerrottuna tänne, kun se puhui, ja Kimmo vähän ymmärti, sanoi, että joo, että tämähän pystyy lähettämään tämmöistä terveistä, että tämä sama ongelma on lääketieteessä, että saadaan hyvää materiaalia, kun tulee joku iso epidemia tai suuri onnettomuus, näin se on, mutta se ei kuitenkaan pitäisi viedä niin koko huomiota, vaan tämä terveydenhoitoon liittyvä puoli on ehkä sitten kuitenkin se tärkeä asia, jos sitä epidemioiden tuomaa osaamista sitten saadaan niin käyttöön sitä. Ja siinä mielessä tämä tyrmistyksen ei ole jatkunut, kun olen havainnut, miten vaikea on ollut saada aikaan kattavaa tutkimusta lamavelallisten hoidon pitkäaikaisista sosiaalista ja taloudellisista vaikutuksista. Mä väitän, että se syrjäytymiskehitys, joka lähti käyntiin 90-luvun velallisten hoidossa ja siinä politiikassa, niin se on maksimisen. Se käytännössä niin kuin aiheutti sen, että me oltaisiin voitu olla velaton maa ottaa vastaan niitä ikääntymisen haasteita. Ja se mittaluokka, mä väitän ihan tämmöisellä talousmiehen intuitiolla, että sen merkitys on taloudellisesti suurempi kuin onkin se merkitys. Se, mikä niin kuin tekee tämän väitteen sillä lailla vahvassa, kun ei ole Nokian onnistuminen ja tällaisen syrjäytymisen estäminen, ei ole millään tapaa ristiriidassa keskenään, vaan päinvastoin tukevat toimintoisia. Toisin sanoen, ja sitten sen lisäksi pankkien ja omistajien kohteluun liittyvistä useista tärkeistä kysymyksistä pitäisi suorittaa tutkimusta. Täällä on paikalla henkilö, joka tuolta on tehnyt tässä ansiokasta työtä, itsekin voittanut olla mukana siinä tukemassa jollain tapaa, että saadaan tämmöistä tutkimusta, joka tekisi oikeutta eri osapuolelle. Ihan niin kuin vaan oppimisen, niin se ei syyttely, vaan oppimisen mielessä, niin sen aikaansaaminen ja rahoitus on hämmentävä vaikea, että se ei ole kyllä kunnioitse kenttäkään, joka pyrkii poliittista asioita tarkastamaan. Viime tammikuun tieteiden päivien teema oli kriisi, ja kävin nyt, kun tässä alkoi jo työt kevenee vuodenvaihteen jälkeen, niin pääsin kuuntelemaan ja koitin kuunnella paljon esityksiä siellä, jotka liittyivät näihin suomalaiskansallisiin kriiseihin. Ja minulle jäi sellainen käsitys, että suomalaisilla ei ole kykyä olla kärjistämättä kriisejä vastakkainasettelun pohjalta. Näin kävi kansalaissodassa. Yksityiset armeijat. Eilen tuli aika mielenkiintoinen elokuva Aasiasta, jossa nähtiin minkälaisia yksityiset armeijat saadaan niin kuin itse asiassa syykätä, niin yksityiset armeijat pääsivät niin toimimaan tavalla, joka kärjisti asioita. 30-luvun laman viesti oli ihan sama, että maassa, joka itse asiassa eri aika sivussa. Siitä kehityksestä niin onnistuttiin saamaan sille paljon pidempiaikainen vaikutus kuin oikeastaan siellä, missä se on. Ja se, minkä niin itse seurasin niin kuin hyvin läheltä ja on oikeastaan tunnen paremmin niitä 90-luvun talouskriisiä. Onneksi meillä oli tämä devalvaatio mahdollisuus, että se
se on antanut jäljen sulle arvon sille, mitä tapahtuu asioita, että ne oli pidellä. Kansallisen suorituskykymme kannalta olisi tärkeää, että kykenisimme kehittämään itseämme tässä suhteessa. Se vaatii koulutusta ja kasvatusta yksilötason vastuullisuuteen. Se vaatii ymmärryksen kehittämistä yksilön ja kollektiivin välisen työnjaon mahdollisuuksista, niin me palataan tässä tähän liittyen. Ja ennen kaikkea se vaatii tiedeyhteisöjä, jotka elävät mukana yhteiskunnallisen kehityksen valtimolla ja uskaltaa haastaa päätöksentekijöitä puuttumalla epäkohtiin varhaisessa vaiheessa. Tiedeyhteisöjä, jotka ajattelevat itsenäisesti ja vaalivat moniarvoisuutta. Osallistuin jo noin vuosi sitten Quebecissä YK:n osuustoimintavuoden pääkongressi, jossa amerikkalainen Nobel-palkittu taloustieteilijä alkoi innostua ja kiinnostua osuustoiminnasta ja esitti toivomuksen saada enemmän tietoa osuustoiminnallisilta toimijoilta. Tämä mielestäni kuvaa hyvin niiden lasien tummuutta, jolla yhteiskuntia tämän päivän taloustieteessä tarkastellaan. Osuustoiminnan piirissä ympäri maailmaa on yli 1 miljardia ihmistä jäsenet. Ihmettelen myös sitä, miksi keskinäiset ja osuustoiminnalliset yhtiöt joutuvat kouluttamaan itse työntekijänsä ja johtonsa omaan arvomaailmaansa sen sijaan, että sen identiteetin ja roolin vahvuudesta huolehdittiin. Tai sanotaan näin, kun Solvenssi 2 lähdettiin kehittämään, niin havaitsin sen, että keskinäisen yhtiön rahoitusta ei ollut ajateltu siinä, että vaikka meidän piti organisoida työtapuolella ja aktiivinen Eurooppa-tason edunvalvonta, jolla päästiin niin kuin vaikuttaisiin, että tämä yhtiö on jonkinlaista. Sen sijaan, ja siis että ei huolehdittu tästä, että joudutaan kouluttaa niin oman väki sen sijaan, että tämän identiteetin ja roolin vahvuudesta huolehdittaisiin. Tänä päivänä niin me maksetaan veroja välillisesti niin kuin samassa määrin palvellaan yhteiskunnan niin kuin monella tapaa, että meidän pitäisi olla oikeus niin kuin saada tätä joudun koulutusta ilman, täytyy itse tehdä. Eli monella taholla olisi nyt aika herätä. Ja erilaiset omistamisen intressit ovat osa markkinataloutta. Se täytyy ymmärtää, että se on osa erilaiset omistamisen motiivit, se on osa markkinataloutta, juuri sitä kilpailua. Ei ne ole niin vastakkaisia asioita. Erityisesti tilanteessa, jossa julkisia palveluja joudutaan valtiotaloudesta syystä yksityistämään, mitä nyt on edessä, niin palataan näihin kysymyksiin. Mitä laajemmin ja monipuolisemmin ihminen ymmärtää asioita, sen vähemmän hänelle tulee yllätyksiä. Sehän on koko riskienhallinta ja vakaan yhteiskunnallisen kehityksen perusta. Vähemmän yllätyksiä. Ja jos yllätyksiä tulee paljon, silloin täytyy koettaa, miksi niitä tulee. Mitä enemmän ihminen osaa kunnioittaa toisia ihmisiä ja paneutua heidän näkemyksissä, sen enemmän hän oppii. Sen enemmän hän uskaltaa myös erikoistua ja tehdä yhteistyötä toisten kanssa. Tämä on ymmärtääkseni markkinatalouden ajattelun perusta ja sen ylivoiman perusta, joka on itsellensä. Se on siitä, että pidetään kiinni. Rahoitusteorioiden kapealaisuuden vuoksi toisen osapuolen kunnioitus taloudellisessa toiminnassa on murentunut pahasti. Meidän on opittava ajattelemaan uudella tavalla ja kiinnitettävä huomiota uusiin asioihin. Vähemmän se on sitä, että mitä, vaan keskittää siihen, miten. Kyllä ne asiat, mitä sitten tehdään, niillä on se oma oikeutuksensa, mutta miten ne tehdään, se on se haaste. Riskien hallinta parhaimmillaan on vastuullisuuteen tähtäävää toimintaa. Kun pidetään huoli siitä, että toimintaa arvioidaan useista näkökulmista, päätöksenteon laatu paranee. Ja se vaatii niin kuin elävää mielenkiintoa näihin ympäröiden asioiden holistista näkökulmista. Aluksi ei edastaa päätöksentekoa, mutta se on niin polkupyörällä ajaminen sitten, kun sen osaamista tapahtuu automaattisesti. Ja se on huomattavan paljon tehokkaampaa toimintaa. Jos itsekkyys ilman itsekontrollia tai muiden kontrollia tuottaisi ihmiskunnalle hyvää, olisimme keksineet digiliikkuja, niin en usko. Sitä vaatikoiden ihmisten täytyy sivistää ja kehittää itseään. Ja se on valtava voimavara, jos tämmöistä vastakkainasettelun kulttuurista päästäisiin yhteistä kulttuurista. Se on sitä markkinataloutta, miten sillä kansainvälisesti pärjää varmasti. Kiitos. Kiitos tosi paljon tästä ajatuksia herättävästä puheenvuorosta. Meillä olisi varmaan aikaa ottaa tässä pari ihan lyhyttä nopeita kommentteja ja kysymystä. Jos aivan lyhyesti joku haluaisi.
tännekin päin. Ihan lyhyt kommentti. Ihan lyhyt. Tämä kysymys on lyhyt. Olen Anne Metsälä. Totesitte, että sosialismi kaatui. Tämähän ei ole totta, vaan ainoastaan muutti muotoaan rakenteineen ja nimeään vapaaksi markkinataloudeksi tai markkinataloudeksi, josta johtuu myös se, että liiketalouttahan ei ole opetettu Suomen valtiossa vuoden 1968 jälkeen kaikissa opintoasteissa, vaan ainoastaan aikuiskasvatuskoulutus anarkiaan, eli kommunismiin, eli fasismiin, eli natsismiin, SS. Mutta miksi asetitte vastakkain teoriat ja käytännöt? Mikä on vastuulliseen ja vastuuttoman toiminnan raja? Joo, nyt kun vastaan tähän vastakkainan, sitten mä asettanut sitä sillä vastakkain, mutta mä vaan niin kuin halusin nostaa esiin sen, että ne pitää olla yhdistettynä niin teoria ja käytäntö, ja niin täytyy niin iteroinen tarkkailla toisiaan. Ja sanotaan tämä vastuullisuuden ja vastuuttomuuden raja, tämä on tämmöistä valtavan hyvä kysymys, että siihen aina vedotaan, että se raja on vaikea. Ei ole, se on laki. No, jos mä sen verran jatkan, minun mielestäni niin se on hyvin vaikea. Mutta se ei ratkea sillä, että ikään kuin vapautetaan itsemme. Meidän ei tarvitse, kun se on vaikea, meidän ei tarvitse sitä ajatella. Vaan juuri se, että me sen takia, että se on vaikea, meidän täytyy sitä ajatella ja yrittää parhaalla. Kyllä, kaikista nyt kaikkiin tehtäviin. Sitten varmaan siirrytäänkin seuraavaan kohdalla. Kiitos paljon. Jyri Liukka, ole hyvä. Samalla varmaan aloittaa juttelemaan. Kiitos tästä tilaisuudesta. Mulla olisi varmaan paljonkin tässä kerrottavaa, mutta mä yritän tiivistää jotenkin mahdollisimman ytimekkäästi niin, että päästäisiin myös keskustelemaan lopussa. Ja varmasti myös Asmo Kalpalalla on paljon näkemyksiä näihin asioihin, mitä mä otan esiin. Eli mulla tosiaan, niin kuin Asmo Kalpala mainitsi, niin mulla on painopiste nyt vakuutusalassa tässä niin kuin finanssialan kokonaisuudessa ja nimenomaan moraalisissa poliittisissa kysymyksissä ja historiallisessa näkökulmassa. Mä yritän tuoda vähän ikään kuin historiallista perspektiiviä siihen, mitä Asmo Kalpala äsken ikään kuin diagnosoi nykytilanteesta ja keskittyen vakuutusmaailmaan. Taustalla on mun väitöstutkimus vakuutusajattelun ja vakuutustoiminnan historiallisesta muutoksesta. Ihan lyhyesti vaan tässä esityksessä mä otan esiin 4 kohtaa lyhyesti. Ensinnäkin vakuutusajattelun ja finanssimaailman muutos yleisesti. Se koskee oikeastaan kaikkia näitä teemoja, mitä on tapahtunut, miten sen voisi tiivistää. Sitten toiseksi kysymys vakuuttamisen ja sijoittamisen välisestä suhteesta. Mitä on vakuutus ja mitä on sijoitus? Mitä on vakuutusturva ja tuoton tavoitteleminen? Mikä on niiden ero vai onko niillä mitään eroa? Kolmanneksi kysymys riskiluokittelusta, eli siitä, että kuka voi saada vakuutuksen ja millä hinnalla ja millä ehdoilla vapaaehtoisesti. Ja kolmanneksi sitten laajempi. Täällä on laaja kysymys vakuutusalan yhteiskunnallisesta vastuusta. Ja tässä kaikessa ikään kuin on mukana kysymys siitä, että mikä on yksityisen ja julkisen suhde. Mä lähden liikkeelle ihan lyhyesti hieman kauempaa, kun viime kerrallakin puhuttiin muun muassa Adam Smithistä ja varhaisemmista vuosisadoista, niin sosiologian peruskysymys, miten yhteiskunta pysyy koossa. 1700-luvun lopulla ainakin Pierre Rosan Vallonin mukaan, politiikan tutkija Rosan Vallonin mukaan,
oli kolme yhteiskunnallisen kohesion mallia, joista ensimmäinen oli yhteiskuntasopimusteoriat, toinen oli markkina ja kolmas, joka syntyi niinä aikoina, oli vakuutus, jonkinnäköisenä tämmöisenä riskien jakamisen tekniikkana, joka sitoo ihmisiä yhteen. No, mitä on tapahtunut vakuutukselle, vakuutustoiminnalle, vakuutusmaailmalle, sanotaan viimeisen 100 vuoden aikana? Jos puhutaan nimenomaan enimmäkseen henkilövakuuttamisesta, siis eläke, sairaus, tapaturma, henkilöiden toimeentulon vakuuttamisesta. Jonkinlainen lähtökohta on se, että sanotaan 40-, 50-, 60-luvulle asti erityisesti henkivakuutusyhtiöt näki toimintansa hyvin pitkälle sosiaalisena toimintana, ikään kuin orpojen ja lasten ja muiden sellaisten ihmisryhmien hyväksi tehtävänä toimintana, joille valtio tai hyvinvointivaltio ei vielä ollut pystynyt takaamaan toimeentuloa. Toinen merkittävä kysymys on se, että tai lähtökohta on se, että pitkään 1900-luvun aikana pankkien ja vakuutusyhtiöiden välillä oli merkittävä ero. Ne pidettiin täysin erillään ja ajatus oli, että niiden toiminta ei saa yhdistyä, koska se oli niin erilaista. Kolmas tämmöinen lähtökohta on keskinäisten ja osakeyhtiöiden välinen ero. Asmo Kalpala puhui tuossa äsken keskinäisistä yhtiöistä jonkin verran, siis keskinäisistä, joilla ei välttämättä ole ulkopuolisia omistajia, vaan vakuutuksen ottajat on keskinäisten yhtiöiden omistajia ja voivat myös vaikuttaa hallintoon. Onko näillä yhtiömuodoilla jotain eroa ja miten se on muuttunut? Ja sitten neljäs kohta vielä, mistä myös Asmo puhuu, stakeholder versus shareholder ajattelut, siis omistajien ja muiden sidosryhmien välisen miten otetaan huomioon omistajat ja muut sidosryhmät. Jos lähdetään liikkeelle historiasta, niin Sven Palme oli Ruotsissa henkivakuutustoiminnan eräänlainen pioneeri, ja hän kirjoitti vuosisadan alussa, että henkivakuutustoiminnassa perustana on tiede, vakuutusmatematiikka, välineenä liiketalous ja päämääränä sosiaalipolitiikka. Koko ajan kysymys liiketalouden ja sosiaalipolitiikan jonkinnäköisestä yhdistämisestä, ja voisi sanoa, että henkivakuutusliike nähtiin ikään kuin julkisena toimintana ennen kuin hyvinvointivaltioita nykymuodossa oli syntynyt siinä mielessä, että vakuutuksen ottajien etu saattoi ylittää liiketoiminnan harjoittajien tai sen omistajien edun. Jos ajattelee amerikkalaisen filosofin John Deweyn määritelmää siitä, mitä on julkinen toiminta on hänen mukaan sitä, että toiminta, jossa jonkinlainen yleinen etu tai etu yrittää sen toiminnan piirissä itse olevien edun, eli se ajaa myös joidenkin muiden etuja. Tässä mielessä vakuutustoiminta on jonkinnäköinen rajatapaus julkisen ja yksityisen välillä. Tässä mielenkiintoista on myös se, että julkisuusperiaate, eli se, että tiedon avoimuus kaikesta toiminnasta oli ensimmäinen vakuutusvalvonnan muoto. Ja itse asiassa jo 1800-luvun lopussa ja vuosikymmeniä aikaisemmin, ennen kuin tämä julkisuusperiaate kirjattiin lakiin Suomessa, niin julkisuusperiaatehan alun perin lähti siitä, että katsottiin, että on nimenomaan olennaista valvoa viranomaisia ja julkista valtaa, ja julkisen vallan toiminnan pitää olla julkista. Mutta Suomessa julkisuusperiaatteet lainsäädännössä kohdistettiin itse asiassa ensin vakuutusalalle. Ja lisäksi kysymys tästä niin kuin vakuutusalasta julkisena toimintana, niin 100 vuoden aikana on ollut erilainen pyrkimys sosiaalitalous, taloudellista, niin kuin mä sitä kutsun, vakuutustoimintaa. Joko lakiteitse siten, että siitä tehdään pakollista. Sosiaalitaloudellista tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että miten ikään kuin vakuutusturvaa levitetään mahdollisimman laajalle ja mahdollisimman tarpeenmukaisesti ja yhtäläisin ehdoin. Se voidaan tehdä lakiteitse pakollisesti tai sitten vapaaehtoisesti eri tavoin. No edelleen kysymys siitä, että mitä vakuutustoiminta suhteessa
nimenomaan moraalikysymykseen, että onko vakuutustoiminta tavallista liiketoimintaa vai onko se jotain muuta, niin kuin ehkä nämä liikkeenjohtajat ajatteli vielä 50- ja 60-luvulla ainakin. Tässä on sitaatti erään henkivakuutusyhtiön toimitusjohtajalta vuodelta 1953, jossa hän korostaa sitä, että vakuutustoiminta on aatteellista toimintaa ja sosiaalista ajattelua. Pyrkimyksenä ei ole pelkästään hyötynäkökohdat, siis liiketoiminnan hyötynäkökohdat. Edelleen 30 vuotta myöhemmin Erkki Seitonvirta, joka toimi vakuutusalalla tiedotustehtävissä, kirjoitti, että vakuutusyhtiöiden toiminta ei voi olla luonteeltaan pelkkää liiketoimintaa, vaan se saa yhteiskunnallisesti vakavamman luonteen. Tähän liittyy voimakkaasti se, että Suomessa monet lakisääteiset vakuutusmuodot, kuten liikennevakuutus ja tapaturmavakuutus ja myös työeläkevakuutus, järjestetään yksityisten vakuutusyhtiöiden hoitamana, niin sitä kautta tämmöinen keskustelu oli luontevaa, mutta hän ei tarkoittanut pelkästään sitä, vaan myös viittasi vapaaehtoisen vakuutukseen. Sitten tämä asia voidaan kontrastoida 2000-luvulta Pohjola silloisen toimitusjohtajan lausahdus. Vakuutustoiminta ei eroa muusta liiketoiminnasta niin oleellisesti, etteikö sen hoitamisessa pitäisi noudattaa tavallisia liiketoiminnan periaatteita. Eli fokus on oltava tuloksissa ja toiminnan tehokkuudessa. Nämä on ehkä kaksi tämmöistä vähän kärjistystä, mutta jonkinnäköinen liike tavallaan tähän suuntaan on ollut havaittavissa. Ehkä Asmo Kalpala voi vielä tätäkin sitten kommentoida, että kuinka voimakas mahdollisesti tämä on ollut. Sitten tästä stakeholder versus shareholder ajattelusta. Osallistujat vai omistajat? Kummat on pääroolissa? Tästä Teivo Pentikäinen, joka muun muassa vaikutti paljon Suomen työeläkejärjestelmän suunnitteluun 50- ja 60-luvulla ja oli vakuutusalalla johtotehtävissä ja myös vakuutusmatemaatikko ja riskiteoreetikko, niin mä luen täältä hänen sitaattinsa, kun tämä kuvastaa jotenkin aika hyvin melko kriittistä näkökulmaa tähän, tämä on vuodelta 1997. Shareholder-ideologia on tehnyt tuloa myös Suomeen. Levitetään myyttiä, että omistajien pitäisi etujensa valvoimiseksi aktiivisesti osallistua yritysten johtoon. Näin on käynyt meillä vakuutusalallakin. Talouselämän nokkamiehet, käytännössä usein velalliset, ovat miehittäneet suurten yhtiöryhmien Sammon ja Eläkevarman hallitukset, ja taistelu Pohjolan ryhmästä on tätä sanellessani käynnissä. Aikaisemmin sen sijaan hallitusten jäsenet, tai ainakin pääosa heistä, oli vakuutusammatin pitkän linjan osaajia, jotka tiesivät, mistä päätöksiä tekivät. Arvattavasti ulkopuolisten tunkeutumista vakuutusyhtiöiden avainpaikoille alan perinteelle vieraan intressein on houkutellut vallan saaminen yhtiöiden suuriin rahastoihin. Vakuutusyhtiöiden ensisijainen yhteiskunnallinen tehtävä on vaarassa, mutta on vaarassa muuttua vakuutusturvan antamisesta pääomien keräämiseksi ja ohjaamiseksi. Hänen mielestään tämä kehitys oli vakuutusalalle onneton. Meillä on kriittinen näkökulma. No, tästä näkökulmasta voidaan myös ajatella, että kuinka paljon ylipäätään ymmärretään vakuutuksen idea niin vakuutusasiantuntijoiden keskuudessa, tai ikään kuin toteutetaan vakuutuksen alkuperäistä ideaa riskien jakamisena, tai sitten ymmärretään se tavallisten ihmisten keskuudessa. Edelleen Pohjolan varatoimitusjohtaja Olavi Kauppila vuonna 2001 oli huolissaan siitä, että vakuuttamisen idea on hämärtynyt, että kyse on siitä, että yhdessä kannetaan kaikki riskit, se on vakuutusta, ja nyt haetaan yksilöllisiä ratkaisuja ja kaikki korostavat, etteivät halua maksaa toisten vahinkoja. Yhteisvastuun hieno periaate on pahasti rapautunut, eikä ala itse ole juurikaan ponnistellut tämän asian hoitamiseksi. Tästä ponnistelusta Asmo Kalpala tietenkin saattaa olla erikin mieltä, että onko ala ponnistellut tämän asian hoitamiseksi kuinka paljon. Tässä vaan viitepisteenä 60-luvulla käytiin vilkaista keskustelua ja kritisoitiin paljon vakuutusalaa. Silloin siihen reagoitiin muun muassa markkinoinnissa ja vakuutusalan mainonnassa tämän tyyppisillä
kuvilla, jotka toi esiin tätä vakuutuksen ideaa nimenomaan riskin jakamisena. Tässä on toinen vastaava siitä että onko vakuutus tai että mitä vakuutuksella saa aikaan. Sen, että perheen elatus ei jää äidin harteille, jos perheenhuoltaja kuolee, vaan huolenpito jakautuu muiden henkivakuutettujen kesken vuodelta 1967. No tässä on sitten, tämä liittyy ikään kuin semmoiseen laajempaan kysymykseen siitä, minkä mä alussa mainitsin, että mikä on vakuutuksen suhde riskijakamiseen ja säästämiseen. Puhutaanko me vakuutustuotteista vai sijoitustuotteista? Mä käyn tämän lyhyesti läpi ikään kuin antaakseni vähän historiallista kuvaa. 40-luvulta lähtien erityisesti oli vakuutusalan johtohenkilöiden piirissä hyvin voimakas eetos siitä, että vakuuttaminen tulee olla nimenomaan riskivakuutusta, eli siis kuoleman tai sairauden tai tapaturman varalle vakuuttamista, ei pelkästään säästämistä 50-vuotisjuhlien päivien viettoa varten tai muunlaista niin kuin lyhyempiaikaista säästämistä. Sitten taas 80-90-luvulla vakuutuksen avulla säästäminen alkoi lisääntyä uudestaan. Taustalla oli tietysti se, että sosiaaliturva kehittyi ja jako riskejä. Lakisääteinen perhe-eläke, sairausvakuutus, niin poispäin. Mutta tämä kehitys, ikään kuin säästövakuutuksen nousu 80-90-luvulla vahvisti kysymystä siitä, että missä menee vakuutuksen ja säästämisen raja. Mitä on sellainen vakuutus, koska vakuutus esimerkiksi oli henkilövakuutus, henki- ja eläkevakuutus, oli saanut merkittäviä verotukea julkisen vallan taholta. Niin silloin, jos aletaan puhua siitä, että onko kyse enää niin kuin perustoimeentuloturvan takaamiseen tarkoitetusta vakuuttamisesta, vai onko kyse muunlaisesta säästämisestä tai sijoittamisesta, niin silloin myös nämä veroedut asetettiin kyseenalaisiksi ja henkilövakuutus menetti aikaisempia veroetuja. Ja muun muassa ikään kuin uusia eläke- ja sijoitusvakuutuksia alettiin nähdä jonkinnäköisenä varakkaiden verohelpotusjärjestelminä eikä niinkään toimeentuloturvan takaajina. Tässä on yksi mainoskuva, joka kuvastaa tätä ajattelua ikään kuin hyvin. Että sama mainos, jossa suuremmassa kuvassa on vakuutuksen riskiominaisuus, eli se, että voi tapahtua onnettomuus, minkä varalle otetaan vakuutus. Ja pienemmässä kuvassa on se säästöominaisuus, että vakuutuksella voi myös säästää Pariisin matkaa varten. Vuotta myöhemmin, vuonna 1989, tämä säästöominaisuus tai sijoitusominaisuus kiteytyi tähän mainokseen nousukauden lopulla. Vakuuta itsesi ja säästä samalla mukava pesämunan vuosituhannen vaihtamisen juhlimista varten. Ostat vaikkapa kauniin turkin, timantin, kultaa, helmiä, taidetta, arvopapereita tai teet rahalle ikimuistoisen matkan. Tässä ei puhuta enää paljon ikään kuin toimeentuloturvasta. No, jos tiivistää ikään kuin vakuutusajattelun muutoksen tämän edellisen perusteella, on tapahtunut jonkinnäköinen muutos sosiaalisista laitoksista, miten sen sitten ymmärtääkään tavallisiksi liikeyrityksiksi. 70-luvulta alkaen, nimenomaan henkilövakuutustoiminnassa. Yksi keskeinen tekijä, joka tähän vaikutti, oli se, että finanssiala yhdentyi aikaisemmin, kun pankit ja vakuutusyhtiöt pidettiin erillään. 89-luvulta lähtien niiden toiminta alkoi yhdentyä, samoin myös valvontaorganisaatiot, edunvalvontaorganisaatiot alkoi yhdentyä. Mutta se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että monet vaikutusvaltaiset vakuutusalan johtohahmot näki vielä pitkälle 2000-luvullakin niin kuin ikään kuin suorastaan mahdottomana tai ainakin epätoivottomana sen, että finanssialan organisaatiot yhdistyivät. Ja tähän vaikutti erityisesti se, että Suomessa niin suuri osa vakuutusalasta on lakisääteistä toimintaa. Jos eläkevakuutus otetaan huomioon, niin suurin osa vakuutusliiketoiminnasta on lakisääteistä Suomessa. Tämä ikään kuin, että pankit ja lakisääteinen vakuutus ei sovi yhteen missään organisaatiossa. Tämä oli sen huolen aihe ja myös ikään kuin rahavallan keskittyminen.
Mutta tämä, että lakisääteinen vakuutus, sen aseman suurissa konserneissa ja finanssitavarataloissa nähtiin ongelmana, niin tämä korjaantui jossain määrin työeläkkeen osalta lakimuutoksen, mutta edelleen sama kysymys nähdäkseni voidaan esittää esimerkiksi tapaturma- ja liikennevakuutuksen osalta, että mikä on niiden asema finanssikonserneissa. Kuinka paljon mulla on vielä? No, sitten lyhyesti yksi erityisteema, joka nostaa esiin kysymyksen nimenomaan vakuutustoiminnan ja moraalin suhteesta. Riskiluokittelu tai vastuunvalinta, eli kysymys siitä, että millä perusteella, siis kuka voi saada vakuutuksen, jos on korkea riski sairastua tai kuolla ja millä hinnalla. Ja tästä ei ole kovin paljon keskusteltu Suomessa, mutta Euroopan laajuisesti ehkä vähän enemmän. Ja esimerkiksi Euroopan neuvosto otti kantaa 2000-luvun alussa, että tämä kysymys voisi olla ikään kuin merkityksettömämpi, jos yksityisvakuutus olisi edelleen tai olisi ylellisyysvuote, mutta tämän neuvoston mukaan näitä ei enää ole. Sairausvakuutuksen lisäksi myös henki- ja työkyvyttömyysvakuutuksella on ainakin jonkinlainen sosiaalinen tehtävä. Ja joidenkin mukaan se tulee kasvamaan. No silloin, jos ikään kuin vapaaehtoisen vakuutuksen sosiaalinen tehtävä kasvaa, varsinkin jos sosiaalivakuutus ja lakisääteinen vakuutuksen ja sen antama turva heikkenee, niin silloin kysymys siitä, kuka voi saada vapaaehtoisen vakuutuksen, muuttuukin tärkeämmäksi myös Suomessa, jossa se ei ollut kovin tärkeä kysymys korkeatasoisen sosiaaliturvan johdosta. Ja silloin aktuaarinen oikeudenmukaisuus, eli se, että riskitaso määrittelee oikeudenmukaisen maksutason tai vakuutuskelpoisuuden ja asettuu kyseenalaiseksi, ja yksityisen sosiaalivakuutuksen raja hämärtyy. Ja tulee ikään kuin jonkinlainen jännite, että jännite kasvaa siis perinteisen sopimusvapauden ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden välillä. Tosin tämä on näkynyt enimmäkseen muualla maailmassa vielä tämä keskustelu, mutta ei Suomessa. Sitten lopuksi vielä muutama sana yleisesti vakuutusalan yhteiskuntavastuusta ja myös itsesääntelystä ja sääntelystä ylipäätään, mihin Asmo Kalpala omassa puheenvuorossa viittasi. No ensinnäkin voidaan ajatella, että lähtökohta on se, että tarjotaan sellaisia tuotteita, joita ihmiset tarvitsevat. Joilla ne tekee jotain, jotka tarjoaa jotakin turvaa. Ja sit julkisen vallan osalta kysymys on siitä, että tulisiko tämmöisiä tuotteita tukea esimerkiksi verotuksen avulla verovähennyksiin, kuten edelleen tehdään vapaaehtoisen eläkevakuutuksen kohdalla esimerkiksi. Toinen kysymys on äsken käsitelty riskiluokittelu ja se, että missä määrin sitä pitäisi julkisesti tai miten sitä voidaan julkisesti säädellä. Nythän esimerkiksi sukupuolten välinen, miesten ja naisten välinen hinnoitteluero, sitä pidettiin itsestäänselvyytenä vuosikymmenien ajan, kunnes pari vuotta sitten Euroopan unionin tuomioistuin päätti, että Euroopassa ei saa enää missään vakuutusmuodossa hinnoitella naisten ja miesten maksuja eri tavoin. Tämä vaikuttaa henkivakuutukseen, liikennevakuutukseen, tapaturmavakuutukseen. Sitten iso laaja kysymys siitä, mistä keskustellaan paljon, on se, että mikä on yksityisvakuutuksen asema sosiaaliturvan täydenteenä ja mikä se tulee olemaan tulevaisuudessa. Keskustellaan julkisen sektorin rahoitusongelmista. Voiko esimerkiksi jonkinnäköinen hoivavakuutus tai vapaaehtoinen vakuuttaminen täydentää niin kuin toisella tavalla kuin nykyään lakisääteistä turvaa. Tai sitten toisaalta se, että keskustellaan vaikka sote-uudistuksesta, että miten vakuutusmekanismi, vakuutustekniikka voitaisiin ottaa käyttöön niin kuin esimerkiksi koko sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitusjärjestelmässä, siis lakisääteisemmissä. On puhuttu kansallisesta vakuutus- ja Kelan tyyppisestä uudesta vakuutuslaitoksesta, joka ottaisi hoitonsa koko sosiaali- ja terveydenhuollon rahoittamisen enemmän vakuutusperiaatteihin. Sitten on kysymys sijoitustoiminnasta ja voitonjaosta. Mä käyn vielä lyhyesti läpi muutaman
muutaman pointin vakuutusyhtiöiden sijoitustoiminnasta ja sitten voitonjaosta ja myös keskinäisten vakuutusyhtiöiden roolista. Jos ajattelee niin kuin näin yksinkertaistetusti, 80-luvulle asti oli aika merkittävä tasapainoilu vakuutusalalla ja vakuutusalan ja julkisen vallan kesken siitä, että kuinka paljon otetaan huomioon se, että paljonko on, mikä on tuottovaatimus vakuutusyhtiöiden sijoitustoiminnalla. Se pitää olla tietenkin tietynlainen, jotta homma pyörii, mutta et kuinka paljon voidaan ottaa huomioon yleinen kansallinen etu, esimerkiksi vuokra-asuntotuotanto, sosiaalinen asuntotuotanto tai muuten yksityisen ja julkisen sektorin tai rakentamisen rahoittaminen. Tästä käytiin pitkään vuosikymmenien ajan neuvotteluja valtiovallan ja yksityisten vakuutusyhtiöiden kesken. Ja usein lopputulos oli sellainen kuin valtiovalta halusi, vaikka vakuutusyhtiöt vapaaehtoisesti sijoitti varojaan. Nykytilanne taas on se, että julkisuudessa tai julkilausuttu tavoite on ainoastaan se, että sijoitustoiminnalla on ainoastaan kaksi tavoitetta, mitkä on selkeitä, että sijoittaa tuottavasti niin, että ikään kuin vakuutettujen etu, ettei maksuja tarvitse korottaa. Sijoitustoiminnan täytyy olla tuottavaa, mutta samalla turvallista, ei voi ottaa liikaa riskejä globaalissa ympäristössä. Nyt tulee tietysti kysymykseen siitä, että mikä ei puhuta enää kansantaloudesta, vaikka siitäkin voitaisiin puhua, koska suuri osa esimerkiksi eläkeyhtiöiden sijoituksista kohdistuu edelleen Suomeen. Mutta voidaan pyhää globaalissakin ympäristössä, voidaan puhua sijoitustoiminnan etiikasta. Sitten vielä keskinäisyydestä yhtiömuotona. Sanotaan, että vuosisadan 1900-luvun alussa keskinäisten ja osakeyhtiöiden välistä eroa pidettiin aika merkittävänä. Esimerkiksi suurin osa henkivakuutusyhtiöistä oli keskinäisiä, eli vakuutuksen ottajien omistamia. Mutta 70-luvulta lähtien yhtiöt alkoi muuttua yhä enemmän osakeyhtiöiksi, muun muassa lisäpääoman keräämisen vuoksi. Kun taas sitten työeläkepuolella, lakisääteisellä puolella 90-luvun lopussa monet osakeyhtiöt muuttu keskinäiseksi yhtiöiksi. Tässä tapahtui tämmöinen ikään kuin takaisinpäin suunta, mutta yleisesti ottaen vakuutusalalla osakeyhtiöt on niin kuin enemmistönä ja keskinäiset yhtiöt on jäänyt ikään kuin ahtaammalle. Mutta sitten erittäin mielenkiintoinen kysymys tässä on se, että vakuutustoimintaa koskee niin sanottu kohtuusperiaate, joka tarkoittaa sitä, että voitot ylijäämä liiketoiminnasta tulee jakaa kohtuullisessa määrin myös vakuutuksen ottajille takaisin. Eli vaikka kyseessä, tämä koskee sekä osakeyhtiöitä että keskinäisiä yhtiöitä. Eli vaikka kyseessä olisi osakeyhtiö, niin toisin kuin muissa osakeyhtiöissä, niin vakuutusyhtiölaki määrittelee epämääräisesti, että kohtuullisessa määrin niin osa siitä voitosta pitää jakaa takaisin lisäetuja vakuutuksen ottajille, mutta se on hyvin hämärä ja epäselvä se jako. Ja nykyään finanssivalvonta siitä seuraakin, mutta ei sitä. Esimerkiksi Ruotsissa ainakin aikoinaan se oli määritelty numeraalisesti tarkkaan, että kuinka paljon voitosta piti jakaa takaisin vakuutuksen ottajille. Ja tässä on taas tämä kysymys siitä, että onko vakuutustoiminta tavanomaista liiketoimintaa ja missä määrin esimerkiksi osingonjako osakkeenomistajille on kohtuullista, mistä vaikka Asmo Kalpala hyvinkin kriittisesti vuosituhannen vaihteessa keskusteli julkisuudessa osakeyhtiön muotoisten vakuutusyhtiöiden voitonjaosta. Sitten lopuksi ikään kuin yhteenvetäen. Voidaan sanoa, että jossain määrin vakuutustoiminnan kollektiivinen luonne on hämärtynyt. Ja yhtenä osatekijänä tässä on finanssisektorin yhdentyminen ja ikään kuin pankkitoiminnan ja vakuutustoiminnan eron hälventyminen. Onko kyse riskijakamisesta vai säästämisestä? Säästäminen voi olla aina yksilöllistä, mutta riskijakaminen, vakuutus ei voi olla koskaan täysin yksilöllistä. Sitten riskijakamisen ehdoista. Siis riskiluokittelusta, että missä määrin tasataan riskieroja, vaikkapa terveysriskieroja, ja missä määrin maksetaan oman riskiluokan mukaan. Sitten kysymys siitä, että vastakkainasettelu vakuutuksen ottajien ja liikkeen johdon tai osakkeenomistajien kesken. Tässä tulee tämmöinen
tämmöinen termi kuin yhdistetty kulusuhde, josta, eli siis vakuutusyhtiön kulujen ja vakuutusmaksutuottojen suhde. Eli voidaan kysyä, tästä on käyty jonkin verran keskustelua, että pitäisikö vakuutusyhtiön tuottaa voittoa pelkästään vakuutusmaksuilla, eli että vakuutus, kaikilta vakuutetuilta kerätyt vakuutusmaksut on isommat kuin ne kulut, joita menee korvauksiin ja muihin liikekuluihin. Voiko vakuutusyhtiö ikään kuin tehdä myös tappiota keräämällä vakuutusmaksuja ja sitten tehdä voittoa tai niin kuin korvata sen tappion ja tehdä sen lisäksi voittonsa pelkästään sijoitustoimintaan. Eli tässä on kyse siitä, että kokonaisuudessa kuinka paljon maksetaan vakuutusmaksuja, jotta saadaan korvaukset. Ja myös voiton ja kriteerit on tämän vastakkainasettelun yksi tärkeä teema. Ja sitten sijoitustoiminnan muutos, mistä äsken puhuin, kansantalous vai vakuutustalous vähän kapeammin, eli ikään kuin vakuutettujen etu. Ja sitten tämä yleisempi ajatus siitä, että vakuutustoiminta on aina jollakin tavalla niin kuin liiketaloudellisen ja sosiaalitaloudellisen ajattelun yhdistelmää. Tässä esimerkiksi Carl Polanyi on esittänyt mielenkiintoisen jaottelun neljästä eri taloudellisen toiminnan muodosta, joka on vastavuoroisuus, uudelleenjako, kotitalous ja kaupankäynti ikään kuin historian eri vaiheissa. Ja tuo kaupankäynti oikeastaan ainoastaan liittyy markkinatalouteen. Mutta vakuutustoiminta ja varsinkin keskinäinen vakuutustoiminta on siinä mielessä mielenkiintoista, että kaikki nämä talouden organisoinnin muodot liittyy tavalla tai toisella vakuutustoimintaan. Siis vakuutustoiminta on vastavuorosta, kollektiivista toimintaa, siinä jaetaan riskejä. Uudelleenjako voi olla monenlaista, mutta joka tapauksessa jonkinnäköistä jakoa. Sitten kotitalous laajassa mielessä, että vakuutustoiminta voi olla omavaraista, ikään kuin jos se on pelkästään keskinäistä, eikä siinä ulkoista pääomaa. Ja neljänneksi siinä myydään ja ostetaan asuin, se on kaupankäynti. Kiitos. Kiitos Kari-Kirri. Nyt Asmo Kaupala on luvannut kommentoida tätä ja tavallaan päästään keskustelemaan näitä. Sen jälkeen sitten on yleinen keskustelu. Ihan ensi alkuun, että vanhan miehen sydän lämpenee, kun on näin asiantuntevaa analyysiä ja sanotaan, että vakuutustoiminta pääsee niin kuin tämän tasoisen keskustelun pohjaksi sellaisena aikana, jolloin todella nyt alkaa niin kuin rahat olla niukassa, ei ole runsautta ja pitäisi niin kuin katsoa, miten sosiaaliturvasta pidetään huoli ja vakuutustoiminta, joka perustuu riskien jakamiseen ja se kollektiiviseen toimintaan, niin se sitoo pääomia vain sen verran, kun se todellinen riski on hyvä esimerkki, on etlaajassa tutkimuksessa tehty vertailu, että säästämällä varaudutaan talon kaloon, niin pitää olla varaa toiseen taloon. Mutta riskiä jakamalla ei päästä niin kuin tuhannesosia. Ja sen ymmärretään, että se on ihan eri määrällä ihmisiä mahdollista ja yhteiskunnallisesti sitoo vapauttaa pääomia muuhun käyttöön. Eli on niin kuin valtava potentiaali, kun sitä päästään niin tarkastelemaan. Ja mä yhdyn kyllä ihan siihen, että tässä on tapahtunut aikamoinen murros. Mä olen ollut niin kauan, että mä olin siihen aikaan vielä vakuutusyhtiöiden keskusliitossa, kun tämä oli niin kuin sellaisen asiantuntijoiden alue, jossa koitettiin niin kehittää tätä järjestelmää yhteiskunnan hyväksi. Tapahtui siihen aikaan niin paljon pohjalaitoksia teollisissa asiantuntijoissa. Se oli hienoa aikaa. Ja jos mennään näihin sun kysymysten ihan alkuun, niin se aika muuttuu juuri tässä näissä vaiheissa, kun kuvasit, että kun tämä seitoliiton ajattelu heitettiin romukoppaan ja silloin otettiin myös esiin se, että on helpompi julkisuudessa niin parantaa kannattavuutta, kun ei puhuta niin kuin vakuutuksessa pitäisi puhua vakuutusliike plus sijoitusliike, vaan puhutaan vain yhdistetystä kulusuhteista ja hylätään tämä sijoitustoiminta kokonaan sen ulkopuolelle. Ja kun kuitenkin se sijoitustoiminta perustuu niihin tuottoihin, jotka asiakkaat maksaessaan etukäteen vakuutusmaksuja kattaessaan sen riskin, joka yhteisön kannattavissa sijoittajana tuotetaan, niin Suomessa vielä erittäin paljon lakisääteisessä. Tapaturmalakisääteinen liikennetotus on noin 70% rahastoista perustuu näihin lakisääteisiin vakuutuksiin, jolloin valtavan suuret sijoitustuotot. Ja jos ne unohdetaan kokonaan, niin tapahtuu, no rönsyinen tässä, mutta että tullaan tähän osinnanjakokeskusteluun, että yhdessä vaiheessa sitten käytiin se keskustelu,
pelkästään ylikapitaali kuuluu näissä yhtiöissä, joita oli paljon, ja juuri näissä lakisääteissä rahastoissa, joka löytyy Nokian menestyksen myötä, mutta niillä se riski oli vain, että ne rahatkin tässä sääntelyn epäniin täsmällisyyttä johtuen jaettiin ulos, ja se summa oli, se laskin ja se, silloin kun siitä puhuin, niin se oli pankkituote 7,5 miljoonaa. Se on mikä pikkusumma. Ja se on minusta niin kysymys, jota ei ole niin käsitelty. Mutta on ihan selvä, että niin tällaisia asioita ei näe, mitä minun hallinnut tässä. Se meidän viranomainen on aika huomioitamassa sääntöön jättäyksen kulussa. Teemu Pentikäinen, jota kunnioitin valtavasti, oli ilo hänen keskustelukumppanina olla ja ihan lähes loppuun saattaa, kun olisi vähän vierastunut toisiamme. Mä olin nähnyt silmissään sijoitusmies, mutta sitten kuuntelin ne toinen toisiamme. Mun täytyy sanoa, että mä yhdyn kyllä melkein kaikkeen, mitä Teemu on ottanut esiin. Ja tästä hallinnosta niin kuulun hyvin jyrkästi niin kuin niihin, jotka edellyttävät, että näin erikoista toimialalla, jolla myydään, joka poikkeaa kaikista muista näin paljon, myydään niin pitkäaikaisia sitoumuksia tulevaisuuteen liittyen ja niin vaatii menetelmin niin kuin hinnoiteltu, niin kuin mitä vakuutus on ja sen lisäksi kaikki nämä niin kuin yhteiskunnalliset laajat niin kuin vaikutukset, jotka alkuun kuuluvat. Tämä vaatii niin valtavaa erityisosaamista, että sieltä pitää amatöörien olla pois. Me itse kohtasimme sen, kun 80-luvun lopulla niin siirryttiin vapaaseen rahamarkkinaan ja meillä oli hallinnossa sekä hallituksia oli isoja yhtiöiden omistajia, joka johti siihen. Siinä on vähän tällaisen lainausfilosofian, vähän niin kuin keskipuolisääntöllä antoi siihen pohjaan. Meillä oli sellaisia riskejä, että joka ainoa riski kumulaatio niin kuin realisoituessa olisi tehnyt meidän pohjaan, kun jälleenvakuutus oli vielä meitä heikentänyt. Ja piti aloittaa tosi hankala keskustelu omistajien kanssa, että te olette meidän riskejä. Ja sitten käydään koko keskustelut siitä, että jälleenvakuutuksessa syntyi isoja tappioita. Ja siellä tuli esimerkkiä Kansasta silloin, että mennään niin kuin tappioiden jälkeen lisäämään volyymiä, otetaan se niin kuin voittona takaisin. Me yritimme selittää, että tappioita saa, mutta helposti, mutta minun voittoja ei tule muuta kuin osaamalla. Et se ei ole se, että se seuraavasti onnistuu. Se on saman todennäköisyyden varmaan, jos se ei kaikki ehkä meidänsä kaikilla ei ole. Mutta hallinnonmaisen oltiin käymään todella veriset keskustelut, niin toimintajohdon asema oli vahvalla, tai niin kuin se saatiin läpi. Eli tämä ala vaatii ammatti-ihmisiä hallintoisia. Nyt uudessa sääntelyssä tämä näkökulma on noussut voimakkaasti esiin. Mutta siinä on vielä sitten mielestäni niin kuin näitä piirteitä, jotka liittyy vähän tähän niin kuin yksilön vastuuseen, että niiden ammattilaistenkin pitää olla niin kuin mielenvaaruuttaan oikeita tyyppejä. Mä oon nyt tähdennyt tässä niin paljon niin kuin sitä omistajia ja lapsen aikana sitä, että korkean luokan ammattilaisia, jotka sitten vaan niin kuin antautuvat palvelemaan yhtä intressiä ja aina sitä niin kuin ammattitaitoa yleiseen käyttöön. Nämä on musta niin kuin isoja kysymyksiä. Ja mutta kuitenkin kyllä ne sitten näissä keskusteluissa, kun tämä tematiikka nyt nousee esiin tässä ammattiosaamisesta, niin ne alkavat sitten hoitaa. Se oli irvokasta ja tämä sama liittyy tähän työeläkejärjestelmään, josta on voittanut puhua, että se on mahdollista sellainen amatöörimäisyys vain silloin, jos ei sitä niin vastuuta ole olemassa. Siitä yleensä seuraa niin kuin isoja haasteja yhteiskunnalle, eikä ne ole valtakysymyksiä. Ja valtaa voi käyttää paljon paremmin etäpänä, jos ei ole mennyt sekaantumaan asioihin, joita ei tule. Tämä säästövakuus, tämä on iso kysymys, mutta että se on niin määritelmä luonnollinen seuraus sille, että riskit liittyy aika paljon tähän ikääntymiseen ja elinaika odotteeseen. Se on valtava niin kuin näin terveydenhuollonkin kustannusten osalta. Se on niin kuin iso riski, joka täytyy niin kuin ymmärtää. Ala ei ole kyllä siinä hyvin kunnostautunut, koska me myytiin näitä hyvin helppoheikkimäisesti näitä sijoitustuotteita, mutta siellä on niin kuin ihan todellinen tarve olemassa, ja se keskustelu on mielestäni lähtenyt käyntiin ja toivossa, että päästäisiin niin kuin irti näistä mielikuvista ja siitä, että hölmöiltiin aikana, mutta nyt koitettaisiin niin kuin yhdessä katsoa se, että mikä on niin kuin yleinen etu. Ja sama koskee tähän sosiaaliturvan heikentämiseen, että mä uskoisin, että vähän tämmöinen työeläkejärjestelmätyyppinen, tai eläkejärjestelmätyyppinen ratkaisu, joka on tämmöinen solidaarinen
ratkaisuja, joita tapahtuu aika pitkälti niin kuin voitonjakoa rajoittain ja solidaarisuus merkitsee sitä vesiin valintaa rajoittain, että luodaan semmoinen niin kuin rahoitus ja läpinäkyvä rahoitus ja palvelumekanismi, joka keskittyy siihen tehoon ja tehoon ja laatuun. Tästä on esimerkiksi Hollannissa, mutta hyvä näkyy, että ne esimerkiksi on käytössä ja se edellyttää kyllä sitä ihan toisenlaista asennusta näitä toimintoja kuin mitä kasinotalouksi johtuu. Siinä nyt minun mielestä tulee näyttöön, mutta kysymys kaikkein keskeisesti kyllä tietysti. Sijoitustoiminnan ja mä sanoisin, että tähän soteen tämä kyllä pitäisi ottaa esiin meidän kuuntelista vähän tästä. Se niin ongelma on siinä, että tämä on sellainen paketti, jos katsoo vielä tämmöistä tulevaisuuden niin kuin, tarvetta ennakointiin, niin ei tämä kunta pohjaus. Se ei ole mahdollista, että se vaatii ihan toisen ajattelun. Tämä on semmoinen, kun se on poliittinen päätös, niin sen jälkeen niin ajattelu lukkiutuu. Ja minusta tässä pitäisi niin kuin, olla paikalla, että ei se vaan, että joku, joka istuu vallassa, niin sitten on vain jostain syystä päättänyt näin. Ja asiat on niin kokossa. Kyllä siinä on niin oikeus osallistua ja velvollisuus osallistua sinne kriittisen keskustelun niille, että sitä pystyy mahdollisesti käsittämään. Sijoitustoiminnan tavoitteiden osalta, niin minä itse kuulun kyllä niihin, että silloin kun ollaan avoimilla pääomamarkkinoilla, jolloin rahasta ei ole tunnuselta, niin se on kyllä niin kuin parempi mekanismi, että pyrittäisiin niin katsoa sen niin kuin tuottojen turvallisuuden ja tuottavuuden näkökulmasta. Mutta aivan ehdottomasti se, että sinne pitää saada tämä ehdotus mukaan. Ja se on niin kuin täällä rahoitusammattilaisten kohdalla, että kun puhutaan veroparatiisista ja muista, niin sitä ajatellaan ihan teknisesti tässä ja nyt. Ja sitten me kirjoitetaan näitä eurokriisiin liittyviä paketteja ja samaan aikaan niin nähdään, että veroparatiiseissa niin tapahtuu samankokoisia niin 1 000 miljardin euron menetyksiä, jolla niin nämä asiat voidaan. Meidän täytyy niin pystyä käsittelemään näitä asioita ja erityisesti eläkerahastot on niin isoja toimijoita koko tässä finanssijärjestelmässä, että tätä eettisyyden niin ulottuvuutta pitää saada siihen sijoittajan ohjauksen mukaan. Muuten tämä on ihan pieni spekulaatio eläkeyhtiössä jo. Ja suursijoitteessa sitten vaan niin katsotaan teknisiä lukuja ja viime kädessä voidaan tekee kauppoja, ei etää niin jatkoa voi olla. Tämä keskinäisyyden identiteetistä mä pidän niin johtuen näistä haasteista, mistä meillä on ehdottomasti tarve palata 1900-luvun alkuun. Mutta sen takia mä olen niin huolestunut tästä koulutuksesta, että me ollaan kadotettu. Tässä oli välillä vaihe, kun tuotteet, hinnat tuli samoja yhtiömuodolla, ei ollut merkitystä. Ja oli niin ammattilaisvoihin näitä asioita. Kyllä. Siinä mielessä maailma on muuttunut, on tullut pääomaomistajaohjaus, meidän agenttisuhteet rakennettu toisin ja ne vaikuttimet muuttuneet ihan toisenlaisiksi. Ja sitten käytännössä sääntely on siirtynyt niin kuin vakavaraisuussääntöiksi ja sääntöä paljon enemmän tilaa. Kyllä se heikentää tätä tuottotasoa yhä enemmän. Voidaan pääomia alas ja vähentää niin kuin riskeitä asiakkaan saa huomioon kuluvaa. Tämä vaatii sen, että sen vastavoimaksi syntyy niin kuin vahva. Ja sillä luodaan niin kuin takaisin se oma identiteetti ja oma luonnossa. Sitä työtä pitäisi niin kuin kaikkien tukea. Se on tätä markkinatalouslogiikkaa, voiton ja vastuullinen logiikkaa. Ja sitä työtä nyt on voiton puolen osalta niin tehdään. Tässä ehkä tämmöiset tiivit, mutta toivotaan, että Jyri jatkaa tätä erittäin ansiokasta työtä, mitä saa tehdä tällä hetkellä. Pienempiä ajatuksia. No, oikein paljon. Nyt voidaan käydä sitten vähän, meillä on jotain minuuttia aikaa käydä yleisempää keskustelua. Puheenvuoroja, olkaa hyvä. Tällä Jyri, haluaisitko sä kommentoida takaisin tästä samaa? Minulla on kyllä hänellekin kysyttävää ihan. Ei mulla oikeastaan mitään erityistä tähän. On kommentoitava muuta kuin, että mä kyllä niin kuin ymmärrän noi lähtökohdat hyvin tämän historiallisen näkökulman perusteella, mistä äsken puhuit ja olet puhunut. Että siinä mielessä, jos katsoo tilannetta pelkästään nykyperspektiivistä, niin sanotaan tämän tyyppisten moraalikysymysten ymmärtäminen finanssitoiminnassa ja vakuutustoiminnassa niin on suorastaan aika vaikeaa, jos ei ota sitä
sitä mukaan, mitä historiassa on tapahtunut. Että se on tavallaan niin pitkän ajan kuluessa, mutta samat elementit on läsnä edelleen, mutta se on kyse niin kuin painopisteen muutoksesta. Että samat niin kuin liiketalous ja sosiaalitalous elementit on läsnä niin kuin myös yksityisessä toiminnassa, yksityisessä liiketoiminnassa. Mutta se on niin kuin kyse painopisteestä, että miten niitä tuodaan esiin. Mutta tätä ei voi niin kuin ymmärtää ilman sen historiaa sen kahden esiin tuomista. Edelleen Annemetsillä. Siellä oli kyllä alkuslaideissa yhteiskunnan koossa pitäviä asioita. Siellä oli kolme kohtaa. Ensimmäinen oli sopimus, sitten oli pari muuta. Missä tärkein? Laki. Koska yhteiskunnan kaikkia toimintoja kussakin itsenäisessä valtiossa säätelee oikeudenmukainen kansallinen lainsäädäntö huomioiden valtiosopimuksen. Sitten oli myöhemmässä slaidissa oli akateeminen kysymys. Mihin tarvitaan akateemista kysymystä? Aina on kyse ihmisten elämästä, toimijoiden elämästä, yhteiskunnan toiminnoista, huomioiden myöskin sen, että akateeminen on synonyymi sanalle mafia. Sitten vielä kolmas kysymys oikeastaan kumpaisellekin. Eikö ole totta, että tällä hetkellä, kun julkinen ja yksityinen sektori on sekoitettu keskenään Suomen valtiossa sekä globaalisti, mafiarikollisorganisaation Herran 24/7 orjuudessa, veljien ja sisarien toimista ja suojeluksissa, niin todellisuudessa on ainoastaan IMF, joka hoitaa maailman finanssiasiat globaalisti. Jolloin tähän viimeiseen slaidiin tuo vakuutuksenottajien etu vastaan liikkeen, jolloin ne osakkeenomistajien etu, mafian herra ja veljet ja sisaret, ne ovat kaikki osakkeenomistajia ollessaan itsenään kehollaan, ruumillaan. Kansainvälinen sijoitusyhtiö ja valtio vakuuttaa meitä. Ja valtio tarkoittaa tällöin isänmaata, eli YK. Mä voin lyhyesti vastata siihen ensimmäiseen kysymykseen, että laki puuttuu siitä kolmiossa sen vuoksi, koska siinä kolmiossa on kyse siitä, että miten yhteiskunta pysyy koossa tai miten me tullaan toimeen keskenämme mahdollisesti ilman lakeja tai ilman valtiota tai ilman aika kovin niin kuin merkittävä valtio. Siinä on kysymys siitä, että sopimukset, markkinat, vakuutus, nämä voi toimia jollain tavalla myös niin kuin vapaaehtoisuuden. Ei-lakisääteisyyden pohjalta, se on tämmöinen sosiologinen kysymys yhteiskunnan koossa kysymisestä. Akateeminen kysymys, siinä sitaatissa mainittiin juuri, että väheksyttiin akateemista ajattelua siinä mielessä, että se, tämä sitaatin mukaan kyse oli nimenomaan yhteiskunnallisesta käytännön kysymyksestä, eli siitä, että mikä on yksityisvakuutuksen rooli ja sen takia se on merkittävä. Mikko Tolonen. Seuraava puheenvuoro Mikko Tolosella. Joo, kiitos teille molemmille, että tämä on henkilökohtaisesti tämä on oikeastaan vähän niin kuin ovi auen, että ihan uusi, niin kuin, tai ei uusi, mutta laittaa ajattelemaan eri lailla. Ja olisitteko te, ehkä ne maasolle, mutta molemmille, että nyt niin kuin reflektoida vähän lisää vielä keskinäisen yhtiön ja osakeyhtiön suhdetta, mutta niin kuin, ehkä niin kuin tulevaisuuteen katsoen. Ja globaali toimintaympäristö tavallaan huomioittaa niin tällaista perspektiiviä. Saman Jyri voi niin omasta näkökulmasta kannattaa myös sitä. Mä näen niin keskinäisen yhtiön, että se pitää niin yllä tätä markkinan toimintaa. Jos ajatellaan, että markkinatalouden niin ajatus on tuottaa etuja kuluttajia ja niin hyvällä hintalaatusuhteella palveluja, niin keskinäisyys on siinä aika vahva väline kuin sen omistajaohjaus, joka on niin tärkeä sitten hallintorakenteessa, joka keskittyy niin tähän asiaan. Jos ajatellaan osakeyhtiö keskinäinen, niin molemmat tavoittelee niin taloudellisesti tervettä toimintaa ja kannattavaa toimintaa ja sitten niin tavoitteita, mutta keskinäiselle yhtiölle niin se primääritavoite on ne palvelut sitä varten yleensä perustetaan, kun nyt ei ole ollut saatavilla tai saadaan niin ristohintaan ja sitten tämä talous on väline hoitaa sitä pitkäjänteisesti ja taas osakeyhtiöt usein perustetaan sillä tavalla, että pystytään tekemään voittoa ja se väline. Ja tämä on valtavan tärkeä niin kuin kerro. Ja siinä mielessä, että nämä markkinat toimisivat, niin koska tämä ero pitää saada niin kuin olemaan olemassa ja säilymään, koska silloin ne
molemmissa on hyvät ja huonot puolensa, ja silloin mä sanoisin, että nämä huonot puolet pysyvät hallinnassa, kun se kilpailu on siinä olemassa. Ja sitä aivan erityisesti mä sanoisin, että nyt tämä keskinäisyyden tilaus kasvaa, kun nämä sosiaalivakuutusten ja tämmöisen sosiaaliturvan tarpeet siirtyy tämmöisiin yksityisemmin rahoitettaviin ratkaisumalleihin, niin silloin se on tärkeää, että siellä se fokus on niin tuottaa niitä ehtoja. Mutta keskinäisten yhtiöiden haaste on, ja sen takia tämä remutualisointi eli yhtiömuodon muutos osakeyhtiöksi on ollut niin laaja, että kun markkina kansainvälistyy, niin osakeyhtiössä on helppo, kun käyttää niin omaa osakkeita, niin yrityskauppojen maksuvälineenä. Se ei rasita sitä toimintaa, se ei ole heijastu siihen, vaan sitä omistajan kesken päästään muodostamaan niitä tämmöisiä globaaleja rakenteita. Ja tässä tietysti finanssimarkkinoilla on hyvin tärkeä tehtävä olla olemassa, mutta sitten se karkaa niin kuin vastuuttomaan toimintaan ja saadaan niin määrääviä asioita, niin saadaan ne ulkoisvaikutukset olla liian negatiivisia. Keskinäisille yhtiöille on haaste, kun ne on tämmöistä yleensä niin kuin kansanliikkeen omaista kulttuuriin sidottua tarvelähtöistä toimintaa, niin se on hitaampi muodostaa tällaisia malleja. Ja sitten sillä on jäänyt oikeastaan niin kuin kehittymättä välineet siihen, että me ei oikein pysty tekemään niin kuin rajat ylittäviä ratkaisuja. Ja Euroopassa luotiin tämä Eurooppa-yhtiölainsäädäntö, osakeyhtiö, että päästäisiin tekemään näitä malleja. Mutta osakeyhtiöt ei oikeastaan tarvitse, kun ne pääsee ja tekee sen. Sitä ei ole paljon käytetty, ne pääsee tekemään nämä rakenteet sitten niin kuin muilla tavoilla. Ja osuuskunnille se tuli, mutta sitä ei ole kovin paljon käytetty varmaan juuri näistä syistä, että se katse ei ole vielä niin kuin tällä tasolla. Ja keskinäisillä yhtiöillä ei ole edes sitä lainsäädännön mahdollista. Ja itse asiassa on pakottanut siihen, että keskinäiset yhtiöt kansainvälistyessä perustaa tytäryhtiötä eli osakeyhtiötä. Tai että sitten ostaa niin kuin rahalla. Ja useimmiten osakeyhtiöitä, ja se rasittaa valtavasti, jos sä otat omaan taseeseen, ne aktiivisesti on liittyvät rahoitusriskit. Ja me ollaan, perustettiin tämä etujärjestö paljon juuri tämän tyyppisiin asioihin, ja voitettu ajaa sitä, että nimenomaan keskinäiset yhtiöt tarvitsisivat Eurooppaan, tämän Eurooppa-yhtiölainsäädännön, jotta me voitaisiin käyttää näitä olemassa olevia rakenteita ihan samoin kuin osakeyhtiöt kaupalla sillä, että muodostetaan niin Eurooppa-tasoisia toimijoita, mutta se on kokemus suurta vastusta ja monesta syystä, ja se mikä ikävintä, niin hyvin paljon myös niin kuin keskinäisten yhtiöiden toimesta, erityisesti Saksassa, jotka pelkäävät, että heidän privilegionsa keskinäisinä yhtiöinä menee, jos kaikki muut pääsee sinne. Tulee tämmöinen eurooppalainsäännöntö ja sitten muut pääsee sinne kilpailuun. Ja tämä on, niin kuin tarkoittaa sitä, että minkä takia tarvitaan niin paljon, tarvittaisiin tukea tämän keskinäisyyden niin kuin ajatuksen elävöittämiseksi ja johdon koulutukseksi. Että ymmärrettäisiin se, että jos toiminta on kansainvälisesti eurooppalaista, niin meidän tehtävä on pitää huoli siitä, että tämä keskinäisyys elää siinä mukana. Tässä on niin määrätön määrä näitä tätä aluetta ja yksityiskohtia, tuommoista, ettei siihen oikeastaan mahdollista lähteä käsittelemään näitä sillä tavalla. Se tekisi mieli sanoa, että kyllä tässä sitten paljon vanhemman miehen sydän lämpeni. Luki tämä Jyri väitöskirjan tässä kesän mittaan. Ja nyt sitten tässä kun kuuntelin tätä, niin tänne tuli. Siellä oli se solidaarisuus. Se on siellä semmoinen avainsana, johon kannattaa niin kuin yrittää. Siis tämä täytyy saada määrätyille parille kolmelle periaatteelle niin rakennettu semmoinen voima, joka todella sitten vaikuttaisi sekä Suomessa koko maailmassa, että se vesi. Nyt tämähän se koko ajan. Siis niin kuin nytkin tämä keskustelu, niin ei tästä mitään semmoista niin kuin synny vielä ihan tämmöisen ään, joka voisi sitten ruveta, en näitä kaikkea voi ruveta myymään eriksensä maailmalle. Siitä täytyy saada semmoinen rakenne kokonaan. Te olette keksineet pari tämmöistä jos tämä solidaarisuus on se varmasti se yksi avainsana. Sen vaikutti keväällä minulla silloin, että todella haluan kiittää siis häntä tästä. Ja sitten, jos on sinua, niin nyt sulle tämä keskinäisyys on semmoinen, että ainakin minä olen pitänyt sinun yhtenä. Niin kuin, että sä edustat oikeastaan koko maailmassa keskinäisen ajattelun. Ja se jäi jotenkin silloin
silloin, on, tai on jäänyt sitten tähän saakka, niin tältä, ei tässä ole missään vaiheessa nyt päässyt sen jälkeen, kun sä oikeastaan sitten viittasit, että kun Teivo Pänttikäinen rakensi työeläkejärjestelmän ja pari muutakin tämmöistä, että kokosi tosiaan asioita yhteen ja liitti sitten ajaa niitä läpi ja onnistui aika paljon kanssa. Niin, tämä on toinen semmoinen avainsana, millä pitää lähteä tulevaisuuteen. Nyt täytyisi, paitsi tuossa on hieno nähdä, että tämä vielä tuostakin selvästi nyt on mennyt jo askeleen eteenpäin. On koostumassa niin kuin jonkinnäköinen kokonaisuus tästä, että pitää toivoa, että jatkatte tätä. Ja en aina oikeastaan tiedä, onko täällä sitten kovinkaan montaa muuta tähän, joka pääsisi teidän rinnalle. Niin Ja haastanut Suomen valtion ja pelkästään edustuksen julkisenhallinnon oikeuteen lähtee valtion maanpetossyytteistä. Sisältää sodan käynti kaikkiaan on mainittavasti tämän päivän kattavalla rikollisuudella. Okei, sopii. Se kyllä. Se täytyy saada paremmin käteen. Kerta kaikkiaan. Saisi valtion olevalle, joka todella niin tuntee tämän alan pitkältä ajalta, niin todeta sen, että mun mielestä me tehtiin nyt aika iso pitkäaikainen ponnistus Amitsissa, joka on tämä keskinäisten osuustoiminnasta etujärjestö Euroopassa toiminut kuutisen vuotta, niin me saatiin nyt ensimmäisen kerran niin EU-komission agendalle, niin että komissio rahoitti tutkimuksen keskinäisen vakuutustoiminnan kun kansainvälistymisen esteistä Euroopassa. Pärähtyyhtenä toiminnan esteistä Euroopassa. Se on tärkeää, että se on siellä agendalla, mutta niin kuin kaikessa, Teivo Pentikäinen hyvä esimerkki ja kaikessa, että se vaatii niin kuin yksilöitä, jotka omistautuu tälle työlle. Ja valitettavasti niin kuin sellaisia yksilöitä ei ole juurikaan löytynyt hänen jälkeensä. Ja nyt vaan rupeaa olemaan niin kuin se hetki, että nämä ongelmat on sellaisia, että nyt pitää pystyä tarjoamaan ratkaisuja. Se vaatii just niitä ihmisiä, jotka sitten rakentaa niitä ratkaisuja ja sen takia mä tähän yritän. Katson niin, että nyt on niin kuin aika takua sitä rautaa. Nyt on, itse olen ollut rakentamassa niitä rakenteita ja foorumeita, joiden avulla päästään niin kuin pöytiin. Mutta sen täytyy nyt vaan niin kuin syöttää sitä sellaista materiaalia. Ne täytyy olla aika valmiiksi mietittyjä. Ja meillä on eurooppalaisilta rakennettuja tämmöistä keskusteluyhteyttä niin kuin myös omitse ulkopuolisia järjestelmää. Omitse 17 jäsenmaata Euroopassa ja vähän toista tuhatta jäsentä välillisesti. Ja että on nyt rakennettu semmoisen, mutta nyt sinne täytyy vaan saada niin kuin sitä evästä, koska liikkeen johto on niin kiinni näissä ja heidän taustansa on sellaisia tämmöistä asioita teillä, vaan se vaatii vähän tämmöistä tutkimuksellista otetta, mutta että silti on valtava määrä niitä ihmisiä, jotka niin kuin sinäkin ja täällä kokee sen hyvänä, jos joku sen tekee, niin se vaan täytyy tehdä ja nyt semmoinen momentum on olemassa. Kysyntää on, jos halutaan pitää kiinni niistä arvoista, eurooppalaisista arvoista, niin kuin valtio teille. Kiitos. Kiitos. Aika rientää. Nyt viimeinen kysymys, Pekka Sulkunen, ole hyvä. No, tämä on tämmöinen ihan yksityiskohta Asmo Kalpalalle. Sanoitte, että kapitalismi on nykyaikana vähemmän läpinäkyvä kuin koskaan aikaisemmin. Mitä se tarkoittaa? Mä puhun niin kuin pankkijärjestelmästä, mutta ehkä niin kuin kapitalismista, mutta pankkijärjestelmä, että eihän edes valvojat vieläkään tiedä niin kuin pankkien taseesta, mitä se pitää sisällä. Okay. Pankkikriisin niin mittasuhteita, mistä on vain niin aavistuksia, ne stressitestit, niistä on paljon puhuttu, jotka on tehty. Ja on ollut ihan tehtyttömiä. Ja mä koitin vähän kuvata sitä, että kyllä niin kuin, ihan siltä, että ei tämä liikkeenjohto itsekään ole. Ja oikeasti niin tajuttiin, että on tekemässä. Mä olen vilpittömästi, ei niin kuin tajunnut sitä riskiä. Sitten tietysti se, että kun yrityskoko ja poliittiset suhteet on sellaisia, kun siinä se moraalihasa mekanismi alkaa toimia, niin kannattaa tajuttaa ja ottaa selvää. Ja nämä on sellaisia asioita, joita otetaan täytyy säädellä. Meillä istui siinä sen konsultatiivisen ryhmän puheenjohtajana erittäin ansioittunut Serapotila Martin Järi, joka oli AXA, mutta täältä AXA on suurimpia yhtiöitä, heidän niin talousjohtajana vastaavassa tehtävässä, joka sitä johti. Ja se yhtiö on kasvanut ihan pienestä keskimääräisestä yhtiössä hyvin yhdessä ajassa, yritti maailman suurimmista yhtiöistä, ja se on tosi
tosi taitavia ihmisiä ja suuri riski, mutta hän on sitten, kun sanoo vähän niin talousihmisenä, sitten hallinnut niitä riskejä. Mutta hän katsoi niin kuin erittäin suurta huolta, kun hän katsoi tämän päivän sitten, että tämä säännöstö pitää olla sellainen, että tämän päivän niin kuin yritysjohto pystyy sen maksamaan. Mutta ilman muuta se pitää olla sellainen, mutta kyllä siinä täytyy olla niin kuin aika tiukat vaatimukset sen suhteen, että sen yritysjohdon omaksuissa niin kyky on riittää. Ja siihen tämä voisi sanoa, että tämä pääomamarkkina huuma on kyllä niin kuin harhauttanut tässä pahasti. Ja tämä ala, kun me nähdään Warren Buffett IFFin puolella, niin tämähän on rahantekokone, vakuutustoiminta, jossa kerätään rahaa. Varoja ja jos tuotto on hyvin abstraktia ja vaikea sitä hinnoittaa. Tänä päivänä yhdistetyt puhusuhteet, ne on kuitenkin isoja lakisääteisiä lajeja, jos on valtavat sijoitustuotot, ne mukaan lukien liittyy jo alle 90%. Rahoitustoiminnasta tulee 10% ja sitten sijoitustoiminta tuottaa kaikki sen lisäksi. Ja se tapahtuu vakuutuksen kautta ja maksamalla. Kyllä tämä on valtavan kannattava toiminta. Ja tässä toteutuu juuri se, riski, joka vakuutuksiin liittyy, että rahat kerätään etukäteen, se äärimmäinen riski, että sitä turvaa ei ole olemassa sitten, kun se tehdään, mutta siinä väliin on paljon riskiä, mikä on kohtuullinen hinta. Ja sitä varten pitää huolehtia keskinäisyyttä. Mä tiedän, että osalla pörssiyhtiöiden vetäjät ne pitää tätä keskinäisyyttä uhkana, koska se on kovin varma homma, kun me ei jouduta maksaa sitä osinkoa, jos me se taitavasti käytetään. Rapiolan yhdistetty kulusuuden tavoite oli 107. Sen takia, että sillä me tehtiin vielä hyvää tulosta, kun sijoitustuotot on 15% vaikea. Ja nyt kun sijoitustuotot on lähellä nollaa ja heilattelee, niin ne heilattelut otetaan vakavaraisuudella vastaan ja otetaan yhdistetty kulusuuden tavoitteeksi 100. Ja siinä on yli 10% ero vieläkin ja parhaimmillaan on 15% ero. Mutta oligopolin markkinalla ja hyvin vaikeista finanssitavarat on tuotteissa hinnoittelun läpinäkymättömyyden ja jättänyt tuotteiden vaikeuden vuoksi, niin sen niin markkinavaikutukset. Ne markkina-osuutta saavutettiin sillä, että oli nämä isot osingot ja sitten oli isot henkilöstön vähennykset, ne tuotettiin toisin. Silloin se niin kuin puhutteli, ja siinä oli yksi ikkuna, jos tuohon lopun alussa, kun saatiin merkittävä merkitys kasvaikaa. Muuten tämä vaatii kyllä sitä, että tätä rakennetta ohjataan, koska tämä on liian vaikea niin kuluttajien ratkaistavaksi sellaisen. Ainakin sitten kuluttajapuolta täytyy olla, niin se on ihan eri tavalla kuluttajajärjestelmä. Kiitos oikein paljon Asmo Kalpalalle. Kiitos. Ja seuraavalla viikolla jatketaan. Mä en muista, ketkä mulla on ollut tässä. Teillä ei vaikuta. Paulu Irra. Viikon päivä. Paulu Irra. Kiitos.